Tervetuloa Kulmalippu-podiin. Tässä Hanan. Tässä on Wafa. Ja siitä on taas pikku hetki, kun me ollaan oltu pois mikiltä, mutta we back, baby, where the love We at? back. We back in this bitch. Kiva, hei oikeasti, tosi kiva taas tulla tähän mikin ääreen. Siitä on hetki. Siitä oikeasti pikku hetki, joo. Tästä mitä kuukausi, kun me viimeksi tehtiin jaksoa. Niin tässä on ollut meillä molemmilla kaiken näköistä elämässä meneillään. Niin aina ei kerkeä, tietsä. Välillä vähän tärkeämpiä asioita ja välillä on kaiken näköistä meneillään. Niin mutta tärkein on we back, eiks niin? We back. Yeah, that's the most important thing. Ja mä haluan vielä tähän sanoa heti alkuun, että nyt tänään ensinnäkin on 14.5. Joo, pikku timestamp. Pikku timestamp, että missä mennään. Ja me ollaan nyt pidetty meidän tämmönen kevättauko, jos näin voi sanoa. Now we back, ja nyt me tullaan olemaan aika isosti messissä. Joo, eli nyt kesällä tulossa MM-kisat Kulman takana, me tullaan olemaan fanzones, eli jos oot helsinkiläinen tai missään PK-seudun, tulkaa tsekkaa. Eli Coca-Cola Fan Zone, we there, remember that, me nähdään siellä. Ja muutenkin ylipäätään niin meillä on tulossa hyviä jaksoja, siistiä vieraita tullaan saamaan messiin, niin aletaan lähestyä kohti MM-kisoja. Se on kuukauden päässä aina. Siis kelaa, se on less than a month. Mitä, 3 päivää vähän? Tyyliin, niin, 3 päivää alle kuukausi. Aika mielenkiintoista, 48 joukkoa, että koko kesä, se kestää 39 päivää kokonaisuudessaan. Tuo on oikeasti aika pitkä aika, when you really deep it. Mutta on kuin siistiä, että me saadaan nauttia 39 päivää. Se on foodista huumasta. Eikö nimenomaan? Mun mielestä that's just amazing. Vaikka sitä on nyt vähän amerikkalaistettu. On niin siis, joo. Ja siinä on näitä, että mitä mä en oikein tiedä. Katsotaan. Mä allekirjoitan niitä juttuja. Mä en siis, ja sitten tää, mistä me puhuttiinkin lyhyesti, nämä viisumiongelmat, mitä siellä esimerkiksi Irakin joukkueen pelaajien osalla oli jotain. Niinku, se joudut tuohon säätöön ylipäätänsä. Niinku... Mutta haluatko kuulla hauska jutun? Kuvittele, oliko se niin, että jos USA tulee toiseksi niiden lohkos ja Iran tulee toiseksi niiden lohkos. Ne pelaa vastakkain. Pudotuspeli. Mä oon valmis maksaa rahaa ton eteen, tiedätkö? Mä haluan nähdä ton. I really wish toi tapahtuisi, bro. Toi is most intense game ever. Kuulemma vitsi missiles already. Bro, siis god damn. Toi on siis toi on niinku political war. Se on oikeasti tosi paha. Siis niinku ihan mielenkiinnolla odotan. Jotenkin se hype ei oo kyllä ollut niin isosti kuin jotenkin aiemmat vuodet. Kyllä mä näin tuon Shakiran pikku biisi Burna Boyn kanssa tälleen, tiedätkö, they're trying to do something, they're doing something. Mut nää pelipaita-juttuja, ootko kattonut niitä pelipaitoja, mitä on tullut? Broidi. Ensinnäkin Nike pitää antaa potkut kaikille niiden graphic designista. Bro, Adidas läpsii näitä 100-0, siis Adidas tekee niin hienoja paitoja. Bro, Meksikon mä näin. Tää on unveiling, siinä on sellainen vanha meksikalainen mamma, tiedät, se musta paita, sit siinä on se, mikä se kuvio on, se ei ole se perus Adidas, vaan se on se original, sit siinä oli ne Mexican Pro, sit ne printit, kaikki. Joo. Ja sit muutenkin tää Adidaksen mainos, se missä on tää, mikä tää näyttelee, Dune näyttelee pääosassa, Timothy Chalamet, Jude Bellingham, Lamia Mal. Bro, that was crazy! Bad Bunny, Lionel Messi, siis koko toi, miten ne teki, siis se oli oikeasti silleen varmaan yksi parhaimpia mainoksia that I've ever seen. Kuin hyvin ne näytteli, jopa ne pelaajat, bro. Ne ei ole mitään, ne on siis pelaajia. Ne näytteli superhyvin siinä. Ja muutenkin mitä se oli tehty, että tollaset tuo sitä fiilistä. Mut sit samaan aikaan just mun mielestä eilen vai tänään announcattiin se, että tulee halftime show. Announcattiin, okei. Tell me about it, bro. Bro, tää ei oo niinku Super Bowl. Onko se joka peliin? No mä en tiedä, mä en muista enää tarkalleen. Mä usko, että ne varmaan ihan joka peli ei sekä ihan joka peli, mutta silleen varmaan just, että avajaiset, joku tyyli finaali ja tällaiset. Joo, avajaiset ainakin alussa on ihan Joo, ton mä ymmärrän, mutta halftime show, bro. Okei, kelaissa tulee joka matsiin. What is that? Ota, let me double check. Checkataan, onko se joka matsissa, koska sit se olisi diabolical, bro. Halftime show World Cup. Okei, siis tässä mainitaan World Cup Final. Okei, I give them that. Ton mä annan. Mut mieti oikeesti, sä menet pukukoppiin, just joku teki sut pukukoppimaalle, sä joudut kuuntelemaan Shakira Madonna. Teet, what the fuck, bro? Tai tajut sä silleen, että sä oot ihan pissed off. Valmentaa ihan sekomassa, teet sä. Ja sit muutenkin kelaan, pelataan lähes pois ja tulee työntekijät, työtä, get off the field. Joo, tulla stage, teet sä sisään. Tänne tulos nopeasti. Sitten jää hirveen monttu sinne kentälle. Samaan aikaan, kun valmentaja yrittää kertoa taktiikoita sieltä, kun I'm the man, I need tätä Shakira-biisit, I don't know, bro. Ja sitten MM-kisan biisit oikeasti. Siis joo, toi Shakira ja Burna Boy, oli ihan decent biisit. Ja sitten siellä oli se Elianan ja joku Reyes, mä en muista, Lattarin Mimmi. Se oli oikeasti mun mielestä, mä tykkäsin siitä biisistä, se oli tosi hyvä. Onko se Jessica Reyes? Joku Reyes. Joku Reyes. Ja sitten on Eliana on puoliksi chileläinen, puoliksi palestiinalainen. Tämä on maailman häröin kombo. Okei. Niin niillä oli semmoinen hyvä World Cup-biisi, mutta tää jenkki-biisi, mikä tää country laulaa. Tää country... Bro. Like,
What is this that, ain't it, bro. This is not inclusive. No, This bro, is just for us. Tää on vaan meille. Ei. Mut joo, siis MM-kisat ihan lähellä. Ja sit samaan aikaan liigat. Ne on niinku aika mielenkiintoisia aika malleja. finaalivaiheessa, teetkö? Silleen, ehkä tässä on monta viikkoa jäljellä. Monta game weekia jäljellä per liigas. Riippuu liigasta vähän vaihtelevasti. Inter kerkesi voittaa Serie A:n, se on niinku done and dusted. Barca voitti La Ligan, se on done and dusted. I call that one though. Joo. Koska kauden alussa me tehtiin vähän predictions. Okei, mutta bro, kenestä mä valitsen? Realista vai Barcasta? Tai silleen, okei, Tiko mä voin heittää sinne. Mun mielestä me molemmat sanottiin, että Barca voittaa. Niin mä veikkaan. Mä veikkaan molemmat sanottiin, että Barca voittaa. Rehellisesti mä veikkaan, että molemmat sanottiin. Ja hei, my favorite team, Real Betis, let's fucking go! Champions League football, baby, let's go! Ei, tuo oli vitsi kaunista, bro. Se oli hienoa nähdä. Itke jakso ei voittanut 4 kertaa, tiedätkö? Mut se on eka pelaaja Champions League historiassa, joka tulee pelaamaan 5 eri joukkueessa Champions Leaguea. Malaga, Sevilla, Real Madrid, Real Betis ja sit vielä... Se kävi jossain pyörähtää. Sit siinä oli vielä joku joukkue. Onko se Real Sociedadissa, kävikö se? Ei. Missä se kävi? Alma Chica. Okei, Real Betis, Sevilla, Real Madrid ja kyllä se pelasi Miten mulla ei mitään muistikuvaa, mutta joo, mikä on vuosi? Champions 2010. Tämä oli siis jopa ennen Malaga-vuosi. Nimenomaan toi Valencia tää. Toi Valencia oli sairas Valencia muutenkin. Siellä pelasi Mata. Joo. Siellä pelasi siis David Silva. Siellä pelasi David Villa. Pablo Hernandez senkin muistaa. Bro, toi jengi oli stacked. To be honest, oli niinku hullu jengi. Joo, ja nyt tällä hetkellä Valencia taistaa. Mutta pelasko se minuutteja siellä vai? Kun junnu se oli sillä. Siis se oli tosi junnu. Täällä näkyy, että se pelasi Champeres 2 peliä 56 minuuttia yhteen, se pelasi La Ligas 4 peliä. Mut silleen tilastollisesti... Ei, mut silti, että sä teet appearances. Joo, you made appearances. I'll give you that, man. You made appearances. Mut tosi kivan Heiska Alcorcon. Mä en usko, että tulee pääse Espanjan MJ:hin, että tulee varmaan olemaan toi loukkaantuminen rokotti sen verran paljon, ja siinä tulee sen verran, tiedätkö, aikaa, että se taas pääsee siihen formiin takaisin näin. Mut joo, muutenkin Betisin joukkue Pablo Fornals. Pablo Fornals on ollut ihan stara. Ihan stara ollut tämän kauden. Ja Anthony, mun on pakko oikeesti. Mä haluan hetken aikaa puhua Anthonysta. Mä annan sulle, the mic is yours, bro. Mä en jaksa sitä, kun jengi koko ajan puhuu, Anthony. Silleen jengi muistaa vaan sen Manun, tiedätkö, nää trolliajat. Joo, se oli ass Manus, I'll give you that. Se oli tosi surkea Manus, ei siinä mitään. Mut jos te unohdatte sen Manu Antonin ja katsotte La Ligasta, tällä kaudella yli 10+10 GA. Tuo on oikeasti todella 10 plus 10 laiturille, bro, that's a great season. Oman joukkueen eniten progressive passes, tiedätkö, ja koko La Ligan tilastossa, monissa tilastossa on ihan niinku kärkinimiä siellä. Niin, tiedätkö, silleen, että ja nyt se pääsi Brasilian niinku preliminary squad. Tuo Brasilian preliminary squad, silleen, että miten sä ei päässyt siihen ekaan. Olisiko ollut? Ei päässyt. Miten, niin kun 55 pelaa parempi kuin Anthony, tiedätkö? Se on mun mielestä tosi outoa. Toki nyt kun Rodrigo on loukkaantunut, ja sitten vaan on loukkaantunut, ja siellä oli jotain muitakin pelaajia, niin sit toi yhtäkkiä toi. Mut silleen in my box, jos mä päättäisin... Onko se vaan loukkaantunut? Joo, Estevao ei tule pelaa MM-kisoja. In my books, jos mä saisin päättää, otat sen Martinellin tai Antonin. Mun mielestä Anthony läpsii Martinellin 10 kertaa edestä. That's my opinion. Joku voi sanoa, että ei, mutta in my books... Tiedätkö, jopa Anthony oikeasti tekee alaspäin töitä. Se olisi aika iso jengi keläisi, että Anthony oikeasti puolustaa myös omaa boksia tosi paljon. Ja se pelaa niinku esim. Real Madridin vastaan, kun ne pelasi se vikaminuutin tasoitusmaali. Vaikka se ei tilastoissa näy, mutta siinä miten se repii Menditä, on fyysisesti, jatkaa sitä pelaamista, syöttö takaisin, Kimmo ja Beyerin täräyttää. Niin tollaset sä et näe tilastoissa, mutta Anthony created that goal basically, and it's nowhere to be seen, tiedätkö? Niin Anthony on tehnyt tollasta koko kauden. Ei, kyllä se jopa silloin Manusta muistaa puolustaa. Se oli hyvä puolustaa myös, tiedätkö? Koska aika moni ajattelee Martinelli, se voi pelaa laidalla, koska sen defensive contribution is amazing, tiedätkö? Se pelaa niinku laiturin kanssa, mutta loppujen lopuksi sä oot mun laituri, bro. I want you progressive, tiedätkö? Ei kun nimenomaan. Ei kun nimenomaan. Mä tarvitsen, että sä overloadaat sinne päin sitä enemmän. Ja muutenkin Betiksen joukkueesta just Abde on ollut ihan huikea. Kutsu Hernandezkin pelannut. Se vetää per peli joku 2 päin, tiedätkö? Siis, sillä, että se on koko ajan pallolla, se on koko ajan. Ja kuinka, siis mä tykkään Abden pelaamista se, että se on niin ylöspäin menevä. Se on tosi niinku suoraviivainen. Se on koko ajan laittaa pallo eteenpäin, lähtee vaan juoksemaan. Tollainen Fermin Lopez kanssa on tollainen. Tyyppinen. Aggressiivisesti ylöspäin. Tiedätkö, ei ole näitä pelaajia, jotka katsoo taaksepäin, onko kaveri vapaana. I hate those type of players. Joo. Backpass, tiedätkö? Turvallinen takaisyötä. Ja sit Kutsu Hernandez. Se on vähän se on vähän ailahtelu. Välissä se on ailahtelu. Se on tehnyt mun mielestä 11 maalia La Ligassa, jos mä oikein muistan. Ihan ok. Ihan ei ok toi mikään määrä. wow, kärjeksi. Mut siihen päässyt Meksikon Kolumbian maajoukkoon. Ei vai? Ei. What? Ja siis sillä ilmeisesti joku riita sen niitten maajoukkojen coachinkaan, mutta jos sä jätät tollasen äijän ulos, ei siis sillä, että Kolumbialla mikään maailman levein rosteri. Joo, mutta sit se on varmaan sitä personality. Siellä on jotain ilmeisesti vähän
kismaa niitten vähän niin kuin jos Trent ei mahu englantiin, kyllä tuossa on selvästi jotain. There's something about you. You don't like this guy. You're telling me he's not niinku... Bro, Trent on my books world class player, bro. Se on mun ihan 100% one of the best in his position, respectfully. Viime El Clasico, Real oli ass. Ainoa pelaaja, kenen mä annan clear pass, Brahim Diaz ja Trent Alexander-Arnold. Kaikki muut heittäkää viemään. Ja muutenkin, bro, Trentin alaspäin puolustaminen, bro, se on parantunut ihan sikana. Siis se piti yllättävän hyvin dokukin. Joo, Valverde tuplas koko ajan ja näin, mutta silleen rehellisesti sanottuna, he's actually defending quite well. Mun mielestä nämä viimeiset, nyt kun se tuli loukkaantumista takaisin, se on pelannut paljon pelejä alle, saanut pelituntumaa. Se on ollut actually yksi Realin parhaimpia pelaajia, mä sanoisin viimeisen 10-15 pelin aikana. Se kuuluu ainakin siihen niinku the better half 100%. Tiedätkö silleen, että se on niinku yhtiä harvoja Realin pelaajia, kelle mä voin antaa tältä kaudelta, tiedätkö niinku, että okei, you know what, mä haluan tänään jääskara mun. Mä haluan nähdä sut. Niin, mä haluan nähdä sut lisää. Mut niinku monet muut, ja Real Madrid on muutenkin aihe, mistä mä... Joo, me tehdään siellä on tulossa oma jakso. Todennäköisesti me tehdään joku special. Siis mä katsoin toissa päivänä tän Florentino Perezin räntin. Oli yksi elämäni viihdyttävimpiä. Ei, siis se on ihan mielettömän viihdyttävä henkilö itsessään. Siis se otti erää toimittajia, ei nyt fyysisesti, mutta siis silleen verbaalisesti. Se otti kirjaimellisesti. Siellä oli se otti tämän ABC-nimisen lehden, se nappasi ne kiinni, oli silleen, että hei, tiedättekö mitä, mun faija on tilannut teidän lehteen 40 vuotta, nyt mä perun tilauksen. Koska teidän joku toimittaja, joka nimi oli Canizares, vähän niin kuin se Espanjan maalivahti, niin ne oli silleen, että sä oot kirjoittanut pahaa meistä. Miksi sä kirjoitat pahaa? Sä oot Madridista, eikö niin? Miksi sä kirjoitat pahaa meistä? Me ollaan maailman paras seura, me ollaan historian paras seura, miksi sä kirjoitat pahaa meistä? Saako ottaa siis tolleen, niinku prässää niitä ihmisiä. Saako prässää niitä ihmisiä? Bro, en se antakaa ton naisen puhua vähän. Joo, ja sitten antakaa tuotte rumia muut. Antakaa ton naisen puhua. Mä silleen, että wow. Ja sitten joku nainen oli tehnyt jostain artikkelia, sit se oli silleen, että mitäs tiedätkö sä fudiksessa mitään? Bro, mä näin ton kanssa, tiedätkö? Bro, he doesn't care. Ja sit kun se puhuu sen bisneksestä, että se on CEO siellä sen omassa firmassa, niin the turnover, se alkoi puhua sen money talk, tiedätkö? Silleen, että we make 50 billion turnovers. Bro, mä olin sillä, okei, bro, talk your shit, tiedätkö? Okei, mutta samaan aikaan mä venaan behind the scenes Florentino Perez 20 vuotta sitten. Ja sitten kun cancer allegations, bro, se suuttu vitsi pahasti. Se suuttu pahasti. Se suuttu ihan sikan siitä, että jengi heitti ne allegations siitä, tiedätkö? Joo. What do you mean I have cancer? Mä oon täydessä kunnossa, mutta kelaat ei ole 79, se on niinku, se pyörittää tavallaan maailman suurinta jalkapalloseuraa. Ja sit yksi maailman isoimpia rakennusfirmoja. Niinku hats off to you, bro. You're almost 80, tiedätkö? Se on niinku, this guy is functioning. I'm in my prime, bro. You on, bro. Tiedätkö? Mä en ole lähes minnekään, tulkaa rahaa, mutta... Ja sit se oli hauskaa, kun se oli silleen, että hei, tiedätkö mitä? Pidetään vaalit ennenaikaisesti. Tulkaa haastaa, mutta kun se tietää että kukaan ei pysty haastamaan sitä. Ei ole rahaa, koska tuohon vaaditaan rahaakin. Ja sit se sanoi tuossa lehdistötilaisuudessa, mä en tiedä kuin totta tämä on, mutta mä en nyt epäile, se heitti nimiä. Se oli silleen, että Roberto Carlos ja Fernando Hierro, ne ei saanut palkkoja silloin 2000-luvun vaihteessa. Mä joudun maksaa omasta pussista. Kelaa. Joo. Niin sä menet tollaista kaveria vastaan, joka on yksi Espanjan rikkaimpia ja muutenkin yksi maailman rikkaimpia. Joo. It's hard, bro. Se on tosi vaikeaa. Ja varsinkin se on niin vaikutusvaltainen äijä, että sen puhelin, bro, kun sä näet, että se soittaa, kyllä jengi vastaa tuon puhelimeen. Ja sit mun mielestä, mistä sä huomaat, että joku on vaikutusvaltainen, joka kerta kun joku media esitti sille kysymyksen, siltä kysyttiin aina heti perään, mikä tää teidän media on. Tiedätkö mikä nimi, mikä talo sä oot? Se on silleen, että mä oon tyyliin vittu movistar, mä oon tuolta tai täältä. Niin se on se, eli teillä on tää CEO, kerro terkkui sille. Tiedätkö, silleen he knows everybody. Se on silleen, joo, te ootte tän omistuksessa. Joo, tää on mun hyvä kaveri. Joo, mä tunnen tän kaverin. Niin sä oot niin connected, tiedätkö? Tää on niin connected tää äijä, että se rullaa sut 2 sekunnissa, tiedätkö, saman tien. Ja nyt ilmeisesti toi ABC-kommenttien jälkeen niitten toimari sai fudut. Hade, kelaa. Siis imagine, bro. Silleen, I don't know, is that pure coincidence? Johtuuko se siitä, mut... I don't know, mutta silleen, these type of things happen, tiiätsä, niin... Mutta mä tykkään, miten se puolustaa pelaajia rehellisesti. Musta se on aina kaunista katsoa. Mun mielestä se, miten se puolustaa niitä sen omia pelaajia. Se puhuu kaikista pelaajista tosi hyvää. Mun mielestä on niinku omistajan näkökulmasta, ihan pelaajienkin näkökulmasta. Musta tuntuu kaikilla tuli ihan rakastettu olo silleen niin pelaajina. Of course, paitsi ne, ketkä totta kai tekee siellä niitä juttuja. Et se, miten se puhui niistä pelaajista. Mun mielestä se oli ihan aika paljon positiivista. Oli. Pelaajista. Mun mielestä oli hyvä juttu. Ja se ei tullut puhua sinne, sehän sanoi heti alussa, että mä en tuu puhua tänne urheilusta. Mä tuun puhua tänne politiikkaa. Mä tuun puhua Realin vaaleista, Realin tilanteesta ja niinku tälleen. Se ei niinku halunnut puhua urheiluksi. Siltä kysyttiin monesti, kerrottaisiin tappelusta, kaikista näistä. Niin se ei halunnut ottaa mitään kantaa niihin. Ja sen mielestä pahempi sanoi, että joka vuosi tapahtuu näitä tappeluita. Jopa 4-5 kertaa vuodessa tapahtuu. Joka ikinen vuosi, kun mä oon ollut presidentti. Mutta se sanoi, että se ei edes ole pahin.
pahin on se, että nämä vuosilehdistöllä sanotaan ekaa kertaa 26 vuoden aikana, kun tämä ei vuotaa tälleen lehdistöllä. Sanotaan, että joka ikinen vuosi, kun mä en ollut presidentti Realin pelata. Eli se Iker Casillas-juttu oli fraud. Se oli fraud, bro. Tää on se, mitä mä sanoin. Se on ollut fraud. Tää oli Mourinhon taas näitä omia temppuja, että se yritti heittää jengiä vaan bussi alle. Niin tää on eka kerta, jos Florentino Perez sanoo julkisesti, että eka kertaa kun vuotaa tollainen tilanne. Pukkari. Totta kai aikaisemmin on vuotanut aina vuotaa. Siis, tiettyjä juttuja. Mutta toi oli tommonen pahe, sanoi, että se on paljon pahempi kuin se itse tappelu. Ja tääkin sitten mun mielestä käännettiin väärin tai mitä tahansa, mutta siellä oli sitä, että väitettiin, että hän tietää kuka se on. Hän ei tiedä kuka se on, hän olettaa ja luulee, että hän tietää, mutta of course ei ole mitään varmuutta. Ei ole mitään varmuutta, ja niin kuin mä sanoin, mä tein videonkin tästä TikTokissa, mä sanoin siitä, että se on Dani Ceballos. Ja mä laitan mun rahat Dani Ceballokseen. Bro, mä näin kans, mutta musta tuntuu Real fania yrittää heittää bussia alle Dani Ceballos myös, koska se on helppo targetti. Se on helppo targetti, mutta sanotaan näin, että se on ilmiriidoissa ollut pitkään seurajohdon kanssa, koko Realin seurajohdon kanssa. Sen takia se ei saanut peliäkaan. Alonsolusta lähtien ja sitten Arbeloan kanssa tulehtu entisestään. Ja monet Realin pelat Ancelotti alla se pelasi kyllä hyvin. Se pelasi ihan ok. Oikeasti yllättävän paljon. Niin ihan ok, mutta sanotaan, että tämä viimeinen vuosi on ollut aika vaikea sille. Ja rehellisesti sanottuna, if you would think it silleen loogisesta näkökulmasta. Se on yleensäkin tollainen pelaaja. Siis it would make most sense, tiedätkö silleen, että sä oot lähdössä, mä näin nämä Dani Ceballos allegations. Siis mä näin. Mä veikkaan, että se on. Ja sit tosta Florentino Perez. Mutta se on vähän liian helppo myös. Mun mielestä se on niinku very easy, että sä heität tollasen pelaajan, kun sen sijaan, että aika ehkä joku seuran suosikki. Joku suosikkin pelaajan, tiedätkö, sen sijaan, että sä et halua uskoa sitä, että se on sun suosikki pelaaja tai jonkun suosikki pelaaja, tiedätkö, sille ylipäätään fanina. Tiesit sä, että se Valverde ja Tchouaménin tappelu, sehän johtuu siitä ilmeisesti, että Valverde syyttää Tchouaménita, että se olisi vuotanut lehdistölle, eli Valverde kutsui Tchouaménita snitchiksi, joka johti siihen, että Tchouaméni suuttu ja papa, mutta kun tästäkin on niin monta eri teoriaa. Tästäkin on niin eri versioita, mutta ihan vitsi mielenkiintoista. Aasisiltana siitä, siis La Ligassa on menossa ihan hullu meininki. Joo. Se on menossa ihan crazy meininki. Kaivataan toi sarjataulukko esiin. Eli 14.5. ollaan tänään, eli muistakaa se, eli eilen käytiin just muutama matsi, kerrohan. Eli periaatteessa suuri osa joukkueista on pelannut 35 tai 36 peliä tällä hetkellä, eli tänään todennäköisesti pelaa ne loputkin. Joo. Eli periaatteessa sija 8-19, jossa niinku Real Sociedad, Athletic, Bilbao, Sevilla, Rayo Vallecano, Osasuna, Valencia, Espanyol, Alaves, Elche, Mallorca, Levante, Girona, niiden välillä on 5 pistettä. Se on ihan sairas. Siis 19 on Girona ja 8 Real Sociedad ja niiden välissä on 5 pistettä. Siis kuvittele, että Real Sociedad on tällä hetkellä europaikalla, siellä 8. Joo. Ne on europaikalla, ne voi vielä tippua. Ne voi tippua ihan kevyesti liigassa. Ne hävii seuraat 2 matsia, se on siinä. Ja Girona voittaa seuraat 2. Ja siis, mitä tuolla voi tapahtua muutakin. Sevilla oli, 3 peliä sitten oli pohjalla. Nyt ne on voittanut viimeiset 3 peliä. Ne on 10 sarjassa. Ja toi oli aika kova muuten La Ceramicasta toi voitto. Oli oikeasti. 2-0 tappioasemasta se meni Villarrealiin. Bro. Se oli aika kova. Ne otti koko sijoja. Hei, Ramos osti Sevilla. Joo, ei bro. Miten Ramos on tiennyt se uralla? 450 miljoonaa. Mutta siis se ei ole vaan Ramos, vaan siinä on Ramos ja sijoittajia, muita sijoittajia. Sille, että se ei tietenkään itse omasta takaa kaikkea tätä maksaa. Mä näin joku sanoa, että se bettäisi aina se punaisia kortteja, bro. All makes sense. Joku sanoo. Bro, allegations. That's how he made his money. Ei, mutta siis ihan vitsi siistiä. Mun mielestä on vielä siistiä, että se on niinku tollainen niinku oma tollainen niinku. Niin. Ja siis amazing. Ramos oikeasti rakastaa Sevilla. Se on sieltä lähtöisin ja muutenkin me ollaan aina nähty Realin kaikissa näissä juhlissa, sillä on aina ollut Andalusia, joo, ihan vitsi niin se on henkeä ja veren, tiedätkö, se vista. Ja musta tuntuu, että tollaset pelaajat haluaa myös niinku tollaset omistajat. Ne tietää jalkapallosta. Tietää. Niin mä mielellään aina ottaisin seuraa miehiä. Ja sä otat mieluummin tollasen kaverin, joka oikeasti haluaa hyvää seuralle. Eikä vaan tehdä rahaa. Rahaa, vaan että se niinku rakastaa jalkapalloa. Sä oot niinku jalkapallon ystävä, totta kai. Avoimin mielin tuu mun joukkueeseen, että sä omistat tai ei. Sä rakastat jalkapalloa ylipäätään. Sä haluat vaan, että jalkapallo menee eteenpäin, even better. Joo. Mut siis täällä on niinku, ja mun mielestä tässä on hauskaa se, että esim. Vaikka 17 siellä, Mallorca. Siellä Vedat Murici. Kaveri taistelee niinku, tiedätkö, La Ligan maalipörssistä. Ja niiden joukko taistelee putoamisesta. Bro, mun mielestä ei ansaitse move to the top. That's just my same, bro. Jos Lewandowski lähtee Barsasta, if I was Barcelona, bro, I'd go for him, bro. Eiks niin? I would definitely go for him. Siis sillä on 22 maalia. 22 maalia. Se on 2 maalin päässä niinku Mbappésta. Yeah. Siis ihan mieletön. Toi on niinku, ihan mieletön. Toi on oikeesti aika huikea. Ketä sä veikkaat putoa tästä sarjasta?
Tää on paha. Tää on oikeesti tosi vaikea veikkaa. Tää on ihan arvaamista. Mä heitin vähän aikaa sitten, mä ajattelin, että sieltä tulee tippuun, Oviedo, Levante, ja mä taisin sanoa, mun mielestä olisiko ollut Espanyol. Mut sit yhtäkkiä Espanyol, ennen eilistä peliä, ne ei ollut voittanut 26 vuoden aikana yhtäkään matsia. Joo. Ei yhtäkään peliä. Ja ne oli vielä loka- vai marraskuussa 5. La Ligassa. Joo, meillä oli yksi jakso silloin, kun me missä me sanottiin, että ne oli top 5. Ne oli top 5. Ne tuli sieltä siihen, että ne ei voittanut johonkin 15 peliä putkeen, niin kuin yhtäkään peliä. Ja sitten eilen yhtäkkiä ne voitti. Niin tää on niin arvaamaton. Arvaamaton, niin on vaikea sanoa. Sitä on tosi vaikea. Real Oviedo varmasti tippuu. Girona on ollut oikeasti tosi heikko koko ajan. Ja Levantekin on ollut, mutta sitten taas Levante viimeiset pelit, 2 peliä putkeen voittaa. 2 putkea, joo. Tiedätkö, niin nekin on alkanut saamaan taas vähän otetta kiinni, niin tää on tosi vaikea. Sevilla 3 voittoa putkeen myös. Että Sevilla on tällä hetkellä most informed team koko liigassa. Aina mä veikkaan ainakin Raivalle ja Kana ei ole tippumassa. Meitsi fiilaa niitä foodista ihan too much. Raiva ja Kana football all the way. Tässä Eurooppa-finaalissakin vielä Conference League-finaalissa. Ihan meitsi, ihan fani. Jonka ansiosta Real Betis pääsee Champions League. Tää on tällaisia hienoja juttuja, mitä tuolla tapahtuu. Scratch my back and scratch yours, Ei siis tuolla. Ja hei, nyt kun La Liga, onko sulla La Ligasta vielä jotain, mitä sä haluat sanoa? Ei, voidaan mennä eteenpäin. Ja niin, no siis Barcelona, mä ehkä lyhyesti niin, vielä. Barca voitti liigan. Niin Barca siis totta kai voitti liigan ja oli kyllä äärimmäisen heikko Real. Siis todella heikko Real. Ei mitään pois Barsalta. Barca pelasi siis tosi. Putsasi pelistä. Eikö siis koko kauden? Koko kausi, joo. Ollut aika niinku, ailahteleva kausi. Siis todella ailahteleva kausi Realilta. Ja Barcelona hats off to them, tiedätkö? Että ne on, jotenkin musta tuntuu, että Barcelona ehkä se joukko on vielä liian nuori. Ja toi korkea prässi murhaa ne. Tiedätkö? Tuohon pitää löytää joku ratkaisu nyt jollain tavalla, tiedätkö? Koska niinku joukkueet osaa vaan exploittaa tota. Ne vaan osaa, ja Champeris erityisesti. Se näkyy tosi paljon. On the transitions koko ajan, tiedätkö? Sitten samaan aikaan myös, aina mä sanoisin, että Hansi Flick on vaan Ange Postecoglou Pro Max, tiedätkö? Siis se on niinku the final form of Ange. Angehän pelaa tuolta footballista. High line, vaan Flickin high line actually fucking works. Mutta se ongelma on, että jos sulla ei pelaa, että pystyy pelaamaan high line. Ja kun toi vaatii tietynlaisia pelaajia. Ja se kuluttaa pelaajia. Ja se vaatii ihan sikana. 100%. Puolustajat ei ne kestä pelata tuon kautta, tiedätkö? Voit kääntyä, sä voit mennä pelaa. It's hard, tiedätkö? Mutta toi on itse asiassa yksi juttu, nyt kun puhutaan highlineista, tää on ihan vaan esimerkki, mutta mun mielestä kans yksi asia, mitä jengi ei, tollasissa joukkoissa, sen takia Barcelona saa tosi paljon punaisia kortteja, koska ne pelaa tällaisen korkealla linjalla. Ja tää on mihin mä oon tulossa, kun jengi aina puhuu esimerkiksi Sergio Ramos, me puhuttiin lyhyesti Ramoksesta, mutta Ramoskin mun mielestä on semmoinen pelaaja, että usein aina sanotaan, että se on tosi aggressiivinen, sillä on super paljon punaisia kortteja, which is true, mutta Real kans pelasi tosi korkealla linjalla monta vuotta, niin sen takia Ramoskin on saanut niin paljon punaisia kortteja, se tekee stupid tackles no doubt, mutta samaan aikaan se on joutunut niin monissa tilanteissa, että se on yksi pakki vastaan 3 hyökkääjää. Joo. Niin sulla ei vaihtoehtoa, kun vaan vetää jaloille. Ja sitten jos se menee ohi, niin se on punainen kortti aina, tiedätkö? Niin se joutuu tollaisiin tilanteisiin. Ja vähän sama ehkä mun mielestä monilla Barsan toppareillakin. Just Kubarsi tai oli siellä Kundeeta. Mun mielestä ne on niin hyviä pelaajia. Kubarsi mun mielestä ei ole niin hyvä kuin mitä Barsa-fanit luulee itse. Mä oon samaa mieltä. Mun mielestä se ei ole niin hyvä pelaaja. Parempi. Nico Martinez piti viime kaudesta aika pystyssä. Oikeastaan näyttää paljon paremmin. Joo, se sai se näyttää paljon paremmin. Ei siis mitään pois, Kubarsi on tosi nuori vielä. On sillä on paljon parannettavaa. Ja Eric Garcia mun mielestä on ollut tämän kauden johtohahmo puolustuksessa. Gerard Martinkin ottanut hyvän roolin. Verrattuna viime kauteen, kuka tää peruna on, tiedätkö, tuli vaan lama. Nyt sitä on sanottu Gerard Maldini. Bro, yhtäkin jengi sanoo, se pitäisi mennä, tiedätkö, sit tulee nää, tiedätkö, pitäisi mennä niinku Espanjan maju, tiedätkö, silleen niinku yli, vaikka, mikä tää reaalitoppari on, tää Bournemouthista? Dean House. Come on bro, stop playing. Tiedätkö, kyllä tässä on levels vielä, tiedätkö, kyllä nää on paljon parempi pelaajia kuin sinä vielä, tiedätkö. Kyllä Gerard Martin nyt hieno kausi, ei mitään pois, mutta se ei ole niinku, the level is not there, tiedätkö. Chelsea, toi Barcelona, bro, they need money, bro. Entä tää Harambol, Jose Bordalas? Jose Bordalas is tarvoa. Siis 7. siellä Hetafe. Broidi, ne jos on niin kaukana Champions-sijoissa. Ei. Siis tiesit sä, että näillä on koko kauden aikana, jos mä nyt oikein muistan, josta mä lukevan tilassa, siis kelat, ne on tehnyt maaleja, missä tää on? 31 maalia. Joo. Niiden goal difference on -1. 31 maalia. Ne on päästänyt 32 Ne on voittanut joku 15 yli 1-0 voittoa. Joo. Ja ne on päästänyt 32 maalia. Silleen, niiden goal difference on -1. Silleen, not bad, mutta on niinku very, en mä tiedä, nautit sä tollaista fudiksesta. Ei, bro. Ja onks tää se Crystal Palacein tuleva valmentaja? Tästä ollaan puhuttu pitkään. Et se menis, Bordalas. Vitsi, Palace-fanit ei kyllä tykkää yhtään tosta. Mutta silleen toisaalta taas, jos sä laitat tollasen äijän isommalle squadille, tiedät se Valioliigan fyysisyys, koska toi äijä, noi pelaa fyysistä futista. Joo, ne pelaa, Getafe on tosi fyysinen. Ja noi pelaa transition futista nimenomaan. Mun mielestä jotenkin toi Getafen pelityyli on aika semmoinen Valioliigamainen, mutta sille ultra defensive, tiedätkö? Niin mä veikkaan, että jos sä annat sille squad depth, vähän tiedätkö, fyffeä, niin
don't know. Mutta Crystal Palace pelaa niin hyvää futista. Ne pelaa ja ne pelaa positiivista futista. Ne pelaa tosi kaunista jalkapalloa. Silleen, että se on niinku aika technical midfield tälleen, mutta sitten jos sä laitat sinne, I don't know bro, yhtäkkiä sä näet Adam Wharton keräämässä jalkoja tuolta, I don't know bro, it could be, mutta olisi ihan mielenkiintoista nähdä. Joo, tosi mielenkiintoista nähdä. Tosi mielenkiintoinen nähdä, mutta mennään La Ligasta eteenpäin. Serie A. Serie A bro. Mä haluan aloittaa. Joo, mä haluan aloittaa. Mä sanoin kauden alussa yhden predictionin ja jengi piti mua hulluna ja tyhmänä. Mä sanoin, muistatko sä Hanan, mitä mä sanoin yhdestä joukkueesta? Kenestä sä puhut varmaan Milanen? Como. Joo, Como top 4. Ne ei ole ihan on nyt, niinku tilannehan on siis se, että 36 peliä on pelattu. Joo, Milan on periaatteessa 4, eikö nyt tällä? Milan on 2 pisteen edellä, mutta ne on niinku on the verge. Ne on pääsemässä Eurooppaan. Että se, että ne pääsee eka kertaa Eurooppaan, toi hieno saavutus on niille. Tosi makea, on. Ja Fabregas mun mielestä näyttää, että se on top coach. Ja kyllähän sä näet, että Fabregasin peliäly muutenkin, se miten se pelasi jalkapalloa, sillä oli vaan 2 aivoa samaan aikaan kentällä, että sillä näkyy. Ja mä näen, että jopa tässä Comon pelaamisessa näet, että kyllä tämä Fabregas osaa hyvin hänlää koko sitä kokoonpanoa, tuoda niitä konkareita, antaa junnuille sopivasti tilaa. Ja tiedätkö, sieltä tulee eri pelaajia nostaa. Ja Nico Paz ollut ihan fantastinen. Vaikka yhdessä kohtaa kautta se vähän niin kuin sammu kokonaan monta peliä. Se alkukausi oli ihan tosi räjähtävä. Ja sitten jossain kohtaa niin 2-3 kuukautta putkeen, ihan kun se hävisi se koko kaveri. Ja nyt se on taas loppukaudesta alkanut taas vähän niin kuin ilmentyy. Meitsi tekee pienen synnin päästä. Mä en enää katso seriaa. Ihan siis, mä vaan lopetan katsoa. Okay. Mä en voi katsoa tuota fudista, rehellisesti. Se on rankkaa fudista. Se on oikeasti rankkaa. Se ei ole sellaista jalkapalloa, mitä mä itse nautin. Tosi taktista, tosi hidasta. On siellä hienoja pelaajia, siellä totta kai pitäisi niinku supportaa tätä sarjaa, mutta that's not for me, that's not my cup of tea. Mä katsoin tää kausi jotain pelejä, mä muistan joku AC Milanin peli, bro, mä vaan päätin sammuttaa. Mä olin silleen, bro, mä en aina katsomassa enempää tätä, bro. Sä et vaan antaa 40-vuotiaan Modric olla liiga paras pelaaja, tiedätkö? Kentä, toi on vaan väärin, tiedätkö? Silleen, se on vaan niinku, ei mitään Modricilta pois, amazing, one of siis all time pelaaja, tiedätkö? Mut silti, at this age, bro, you cannot be running circles around these young players. Sä et voi. Tällaista, tiedätkö, ei vaan toi toimi, tiedätkö? Joo. Ei, kyllä Juventus, oh my god, onks vitsi struggle katsoa niitä matseja? Entä Inter, broidi? Inter, vaikka ne on ollut ylivoimaisia liigas, mut ei nekään ole vakuuttava joukko, bro. Bodo Glimt tiputti sut champerista. Siis kaikki kunnia Bodo Glimtille, ei siinä mitään, mut silleen, come on, guys. Inter vielä ainoa, joka yrittää edes tuolla Euroopassa, bro. Ne on päässyt 2 finaaliin viimeisen 5 vuoden aikana. Tai onko se pitää 4 vuotta jopa? Joo. Inzaghi oli 2 vuotta putkeen. Inzaghi oli 3 vuodessa 2 kertaa. Silleen, at least jotain niillä on pientä. Ja Lautaro Martinez saa näitä äijä, jotka onnistuu aina kun TV ei päällä. Ja niin kuin sä sanottiin, Antonio Conte ja toinen kausi. Toinen kausi, bro. Sitten kun ne pelaa, tiedätkö, niinku, niillä on muu peli, tiedätkö? Joo. Ihan samalla tavalla kuin monet, niinku, sä huomaat joukkueessa, bro. Jos sulla on 2 kilpailua, missä pelaat, se on paljon vaikeampi voittaa. Molempia, tiedätkö? Se on totta. Mutta Napoli silti 2, mutta 15 pisteen ero. Come on, se on aika paha. Se on niinku oikeasti rajuja eroja, tiedätkö? Se on oikeasti aika paljon. Se on niinku yllättävän paljon. Se on 5 niinku pelin ero, että sun pitäisi häviä 5 peliä putkea, tiedätkö? Ja sit mun mielestä, jos sä katsot tätä Serie A maalitilastoakin, niin Lautaro 17. Ja sit siellä on niinku Common Duvikas 13. 13, joo. Donion maali. Tiedätkö, milloin se tuli tuohon seuraan? Please kerro. Se tuli tammikuussa. Se tuli tammikuussa. Miten sä oot 13 maalissa? Bro, tiedätkö, makes no sense, bro. Sä oot penkkipelaaja Valioliiga. Aston Villassa sä oot penkkipelaaja. Sä tuut tähän, sulla on 13 maalia liigassa. Ja toi kertoo mun mielestä niinku liigan tasosta aika paljon. Tiedätkö? Ihan sika. Siis kertoo nimenomaan just se Jamie Vardykin valitaan kuukauden pelaajaksi. No way in hell toisaalta missään La Ligas, missään muuallakaan. Valioliiga, ei no way in hell, bro. Ja mun on vaikea kuvitella, vaikka mä kuinka paljon haippaa rakastan Nico Pazia. Ja Nico Paz on mun mielestä super. Mutta jos se pelaisi La Ligassa tai Valioliigassa, mun on vaikea kuvitella. Bro, ootko sä näissä touchimäärät? Siis paljon se ottaa per peli toucheja. Tuo se takas Real Madridiin. Sä et ole saamassa noin touchia. Et missään nimessä. Ja paljon se vetää per peli. Se vetää siis 3-4 vetoa. Siis se pelaa samaan aikaan kuin Prime Ronaldo. Vähänkin kulma auki, pum. Se vetää. Sillä on koko ajan tilaa. Tai silleen, että sillä on koko ajan se pallo pelata hänen kautta. Totta kai se joudut, en mä ole sanomassa ottamassa todellakaan pois siitä. Ihan massive talent. Niin kuin sä sanoit kauden aluskin, että look at this guy ja näin. Mutta se tulee tohon jengiin. En usko, että se pääsee vetämään monta kertaa yksinkertaisesti, että siellä on Mappe, siellä on Vini, siellä on Jude Bellingham, siellä on Arda Güler. Siellä on niin kovia äijiä, että bro, ei ne katso, sä vedät kerran ohi ja se ei mene maaliin, bro. Et sä oot saanut seuraava. Sä oot menossa penkille sen jälkeen. Tai silleen, tiedätkö, sulla ei nyt noin montaa mahdollisuutta myös ekspressaa sun jalkapalloa. Totta kai se voi aina muuttua uuden valmentajan alla tai whatever. Tiedätkö, we never know, mutta this is just my prediction. Että sä et tuu saamaan noin montaa touchia pallolla. Ja Rooma on niinku oikeesti, siis tammikuusta alkaen, Rooma niinku käänsi tosi hyvin. Ihan vitsi hyvin kelkka. Se miten Donion maalen, bro, come on. Siis oikeesti, niinku, ne on tehnyt hienoa duunia siellä ja nyt ne on menossa taas niinku europeleihin, tiedätkö. Se on tosi kiva niinku nähdä,
mun mielestä. Yeah. Koska niinku Roomakin valmentaja vaihtui niillä ja Gasperini nyt siellä. Tiedätkö, tehnyt hyvää jälkeä mun mielestä. Silleen jo alkukausi oli tosi hyvä, sit jossain kohtaa tuli slampi ja nyt taas tulee pikku tämmönen. Mutta tää on tätä futista ja mun mielestä ihmisillä aina tää recency bias tosi vahva. Koska aina kun joku menee vähänkin huonosti, niin sit saman tien mollataan, ammutaan alas. Sä oot ihan maailman paski. Sä oot maailman paski saman tien, tiedätkö. Sit kun sä pelaat 2-3 peliä hyvin, nyt my god, sä oot maailman paras pelaaja, tiedätkö. Esimerkiksi Kvaratskhelia, be for real. Siis mun mielestä one of the best players tällä hetkellä in the world. Joo. Kato sen liigapelejä, se pelaa päin vittua tuolla liigas. Se tulee pelaa näitä isommat pelit sulle vitu hyvin. Of course, isommat, parhaimmat pelaajat myös onnistuu. Ne suoriutuu parhaimmissa. Mutta samaan aikaan tässä crazy. Saattanut olla pelaajat, jotka on performannut läpi kauden paljon paremmin. Mutta sitten koska noi big moments ja sä nappaat, sä otat myös lööpit tietyllä tavalla. Totta. Ja Venezia on nousemassa takas Serie A, ne juhlii tätä joka toinen vuosi. Ne menee ylös, ne tippuu takas alas. Jolle, me halutaan nähdä se Serie A:ssa taas. Ja pysykö siellä hetken aikaa. Eikö se mennyt Palermoon? Se meni Palermoon. Se oli Palermossa. Onko Palermo nousemassa taas? Mä en yhtään tiedä. Oota, missä Palermo on? Katsotaan. Eikö se ole siellä Serie B? Se oli eka Venetsiassa, ne tipput, että se lähti pois sulla Palermoon. Mutta sehän pelasi tyyliin viime kaudella, jolle. Eikö se pelannut hetkessä? Se pelasi Venetsiassa. Ja se pelasi Serie A:ssa nimenomaan. Se lähti pois, meni Palermoon. Että se nostaa ne takas niinku, nyt tuolta. Nyt Venetsia taas nousi. Että Venetsia tippuu ja nousee joka toinen kausi. Joo. Tää on tämmönen hauska kombinaatio, miten tuolla menee. Joo, ei ne on nelosia. Eli niillä on... Mä en tiedä, miten ne putoamisia. Mun mielestä on 3 kai. 3 vaan pääsee. 3 pääsee suoraan. Että niillä ei ole mitään sellaista. Ja siellä on kausi näköjään loppu, vai onko siellä 40 peliä? Mä yhtään tiedä. Serie B:stä. Mut kumminkin, että Venetsia on taas noussut. Mä näin, että ne tekee niiden juhla siellä kanoottien kanssa. Eikö se ole hienoa nähdä, että jossain joukkueessa suomalaiset on ne starat? On. Ihan sika. Joronen, Pohjanpalo, ne on staroja. Ja niistä tulee niinku sellaisia club icons. Tosi nopeasti, että pukkikin oikeasti, bro. Bro, mitä vitsi mä näin? Ocho Cinco, bro, Teemu Pukki paidalla, bro. Mä olin silleen, että teille Pukki on big guy, bro. Ja sä oot nähnyt se video, kun se joku tyyppi tapaa Mikael Forsellin, siitä kun se kuvataan, kuin innossaan se on, kun se näkee Mikael Forsellin. Siitä on levinnyt semmoinen hieno video someklipissä, kun when you meet your idol, tiedätkö? Sitä ei ole ihan fiiliksi, se ottaa vaan kuvaa, kun Mikaelista tulee halaa. Ja nyt vielä, nyt kun me puhutaan suomalaisista pelaajista, Ville Koski, ai et. Nollasko se Barsa vai nollasko se Barsa? Kaveri nappasi Ferran Torresin, Lewandowskit, Rashfordit, Pedrit, kaikki. Siis se oli niinku super hieno peli. Pelas ekat 90 minuuttia tällä kaudella. Ja se pelasi tollaisen esityksen. Barsa vastaan. Nollas Barsa. Deportivo Alaves voitti, joo. Ja se oli niinku yksi ottelun parhaimpia. Siellä monet espanjalaiset lehdetkin oli silleen, että miten tää kaveri on istunut penkillä. Okay. Miksi tää kaveri on avauksesta? Ja varmaan se on nää shy guy tällä, että hei Ville, sä kuulet, teet sä silleen, että sun pitää hakea vähän enemmän, että ja sit se teki toimijuutta sinne. Ja se teki yhden hienon, me voidaan klippaa se tähän, mutta se teki sellaisen hienon, kun se laitettiin joku keskityspallo tai joku, niin se tulee Pedri eteen heittää saksarit ja clearaa booli. Mä olin vaan, okei, my guy. Silleen, että se oli tosi hienoa nähdä. Ja muutenkin, hei, Lukas Bergströmkin, Mallorcas siksi mä haluan Mallorca tippuu tähän. Tiedätkö, se on kiva nähdä. Me Suomi-pojat alkaa menestyä, tiedätkö, iso kentillä. Tiedätkö, Ranskan liigassakin on tää Mattila pelaa Pariisissa siellä. Et se on niinku tosi hienoa nähdä, että top 5 liigassa alkaa näkyä suomalaiset väriä taas. Mun mielestä oli hetken hiljaisempaa vähän. Oli. Musta tiedätkö, nyt alkaa tulee taas meininkiin mukaan. Ja jengi ottaa enemmän toimijuutta. Valioliigaa tarvitaan. Katsotaan, jos Leo Valta Swansean kanssa, jos ne pääsisi taas toivon mukaan. Mitä siellä menee? Mä katsoin Championshipia hetki sieltä, ainakin Millwall nousemassa, koska välillä mä katsoin Championship-pelejä. Oikeesti yllättävä. Se on laadukasta fudista. Se on niinku laadukasta fudista. Valioliiga standings. Championship standings, mitäsköhän siellä menee? Katsotaan. Mun mielestä siellä ykkösenä on ja mennyt läpi on Coventry. Joo. Koska siellä on toi Frank Lampard. Mitä mieltä sä oot Frank Lampardista valmentaja? Bro, mun mielestä Frank Lampard on hyvä valmentaja. Mä veikkaan, että siitä tulee hyvä valmentaja. Musta tuntuu, että se ura tulee olemaan hyvä. Ja Chelsea on varmaan ollut vaikea paikka. Chelsea ei ole helppo seurassa. Ja se on tullut vaikeisiin aikoihin. Se on tullut koko ajan silleen, että siellä on jotain junnujengejä. Liian iso niinku saapasti. Ekaksi, että sä hyppäät. Nyt kun sä oot mennyt hakemaan tuolta kokemusta, niinku se oli eka derbissä, nostettiin tonne, se otti Mason Mount oli silloin lainalla. Siis tuli Chelsea. Teki mun mielestä ihan ok duuni. Tammy Abraham, sillä oli toi generation. Totta kai Tuchel tuli Veineve Champeri suoraan tuo sama jengi. Ja sit se tuli uuden stintin, eikö sillä ollut pieni stintti? Sillä oli taas joku caretaking stintti. Mä veikkaan, että se tulee Chelseain, mutta paljon paremmin, joskus myöhemmin. Tiedätkö? Ihan varmasti. Mutta mä veikkaan ennen sitä ne aikoo kyllä kisutella Fabregasia tänne, se Chelsea.
Se voisi olla. Ja itse asiassa viimeisimmät puhuu Alonsosta aika paljon. Koska Liverpool on jäämässä. We're not walking alone. Arne Slot on pitämässä tää kesältä. Siis mitä? Voiko se kertoa, mitä tuolla seurassa tapahtuu? Tuo sama virhe, mitä Manu teki. Siis mitä tuolla tapahtuu tuolla Liverpoolissa? Mä en tiedä. Miten sä näet Arne Slotin, sä oot silleen, että mä haluan pitää tämän vielä ensi kanssa. Mä annan sille lisää rahaa, ostaa lisää pelaajia. Siis musta tuntuu, että läijälle seurajohdosta jotain niinku eksklusiivista kontenttia, millä se kiristää. Jotain nakukuvia. Siis kun se make sense. He holding them hostage. Se oikeesti, koska miten sä pidät Gakpon kentällä, samaan aikaan kuin Rio. Siis mikä pelaaja? Antakaa peliaikaa sille. Tiedätkö? Joo, okei, sanotaan, että Slotin alla Soboslai, sit tuli yksi liigan parhaimpia pelaajia. Mä annan sen sille. Mutta en mä tiedä, onko toikaan kuinka paljon loppujen lopuksi sitten ihan varsinaisesti Slotin ansiota silleen. I don't know. Sille voidaan antaa. Voidaan sopia. Voidaan antaa, okei. Mutta Kagbo pelaa joka päivä tää. Silleen, he's always on the team sheet. Miten Kagbo pelaa näitä pelaajia? Ja mitä toi puolustus? Jopa Curtis Jones, kenestä mä ennen pitänyt. Mun mielestä Curtis Jones ei ole niin huono pelaaja. Ei. Se ei pääse edes kentälle, bro, Gakpo edellä. Nyt se on myös Interi mun mielestä lainelle. Et that's crazy. Sitten mä veikkaan, että jos sinne tulisi joku uusi valmentaja, siellä on pelaajat, jotka hyötyisi ihan sikana. Joku Alonso tulisi. Bro, siellä on Wirtz. Siellä on ensinnäkin Frimpong, bro. Jos joku hyötyisi tästä äijästä, se on niin peruna tuolla kentällä, että käissä näet. Bro, vähän miten expression sanoo, käissä näet, bro. This guy is diabolical, bro. Toi äijä tarvii Alonso, he's looking for his dad, bro. Missä, bro, se Arne Slotin alla, se on niin diabolical, se ei pysty pelaamaan fudista. Ei, siis se on vaan näitä ei pace and nothing else. Joo, ainakin nyt. Se oli paljon teknistä, se oli paljon parempi pelaaja tuolla Leverkusenissa silloin, kun se pelasi, mutta totta kai liigakin on eri. Me ollaan nähty, bro, tää sama tarina Bundesliigassa, you shine, sä tuut Premieriin, sä näytät perunalta. Wirtz on ollut oikeasti yllättävän ok. Sä oot ottanut vähän Wirtz alkaa parantaa. Okei, Isak mä en edes laske koko kautta, se ei pelannut. Se ei edes pelannut koko kautta. Mua käy vähän sääliksi Isak, to be honest. Joo, siis sille paineet oli niin kovat, se loukkaannut. Se on koko ajan loukis. Ja sitten, että se ei oikein saa niinku se ei saanut 3 peliputkea pelattua tyyliin, että sä liigassa, niin toi on aika paha. Joo. Et mä annan sille, mutta Arsenal on kiinni Valiliigassa. Joo, me ei lähdetä se spekuloimaan tätä voittajaa tai mitään. Ei, mutta ihan ylipäätänsä vaan, että Arsenal on Valiliigassa ykkösenä Champions League-finaali. Niin, Champions. Voidaan mennä itse asiassa Arsenal ja Champions League. Joo. Siis eli se joukkue, joka on päästynyt vähiten maaleja, ei hävinnyt matsiikaan aina, on Arsenal. Joo. Ja joukkue, joka on tehnyt eniten maaleja, on PSG. Ne pelaa vastakkain. Eli tässä on puolustus vastaan hyökkäys. Onko ne tehnyt niinku eniten maaleja? Voi olla Bayern on tehnyt enemmän. Mutta voi olla, että niitä goal difference saattaa olla iso. Kumminkin one of the most attacking teams versus the most defensive teams. Yksi peli, 90 minuuttia. Tuo on oikeastaan aika paha. Tää on niinku, tässä tulee bussi vastaan, tiedätkö, Arsenaali. Mä en niinku tiedä, tai silleen tää kuulostaa ironiselta, mutta silleen, tiedätkö, toinen hyökkää ja toinen yrittää vaan puolustaa. Kato, kun taas PSG ei ole niin vahva näissä erikoistilanteissa. Oikeasti. Jos se ei ole mitään heikkous. Oikeasti. Mutta sitten samaan aikaan, jos sä katot niitä erikoistilannetta, Bayernia vastaan 2 tai 3 kertaa Joao Neves. Kentän lyhin pelaaja pääsee puskeen. Mulla tulee vähän mieleen Wayne Rooney, silloin back in the days. Vaikka se on lyhyt pelaaja ja sä et oleta mitään sieltä, se tulee. Joao Neves on vähän saman tyyli. Marquinhos myös, sekä ei mikään pitkä puolesta. Ei, mutta se on super pääpelaaja. Pääs aina pallolle. Ja mitäs General Pacho? Mä haluan puhua tuosta ajasta. Tuo äijä on one of the most underrated players oikeasti niinku fudiksessa. Tuo on ihan sairas defender, bro. Bro, mä sanon suoraan, toi hyökkäys viime peli, se vika Bayern, PSG, bro. Se, miten se piti tää puolustus ylhäällä yksin. Bro, Marquinhos ei mun mielestä niin hyvä pelaaja, kuin kaikki ajattelee. Ei olekaan. Se ostettiin Roomasta milloin joskus 2014-15. Se on ollut aina vähän silleen, että siellä on Kimpembe, siellä on ollut Marquinhos on vähän niinku, se ei oikein never be screwed, siellä oli Kimpembe, siellä oli Thiago Silva, siellä oli Sako, siellä on vähän eri äijä aina käymästä. Marquinhos jäi as a loyalty, I give that to you, mutta Pacho oikeasti complements this 70%. Eikö 100 pinnaa? Ja sitten tää on se 30 pinnaa. Totta kai se johtaa just tällaisia juttuja, mutta Pacho, oh my god. Bro. Se pitää tätä puolustuslinjaa pystyä. Se on niinku se koko, silloin kun Pacho ei ole kentällä, niin se näkyy. Se näkyy, ei se ole sama joukkue, tiedätkö? Ja mä odotan tosi mielenkiinnolla nähdä, miten toi Pacho ja Ecuador, mitä ne tulee sitten niinku MM-kisoihin, toi asia, minkä mä oon vähän niinku Mä oon ihan niitä, I'm rooting for them, bro. Saa nähdä, miten toi menee. Mutta siis joo, niinku Champpari on ollut, tää kausi on ollut niinku tosi viihdyttävä. Mä harmittaa, että Bayern ja PSG kohtaisi toisessa semifinaalissa. Olisi toivonut toisessa finaali. Koska oikeasti rehellisesti, Atletico Madrid, mitä te teitte tuolla semifinaalissa? Oikeasti tuolla Arsenal, joka mun mielestä ei pelaa maailman parasta fudista, sai näyttää ne vielä huonommalta. Joo. Atletico oli tosi pettymys tuossa. Oli. Koska silloin ne pelas Barsa ulos. Barsa pelin, ne oli vitsi hyviä siinä. Mä tykkäsin, miten ne pelas Barsa vastaan. Ne pelas Barsa ulos,
Boom. Sä tuut tonne, mä odotetaan taas se vuosi. This is the year, tiedätkö, että Simeone, this is the year, tiedätkö, Cholo, this is all you. Arteetta nollassa. Arteetta vaan oikeasti. He took him out. He took him out, ja literally. mitä se sanoi? Joukkueessa on enemmän rahaa, pelaajia, tai sellaista. Bro, sä oot tuhlannut melkein yhtä paljon. Tiesit sä? Joo, se Atletico on ollut niistä harvoista joukkoista, joka on La Ligassa pistänyt haisemaan. Bro, viimeiset 2-3 ikkunaa, bro, sä oot tuhlannut a lot of money, bro. Tiedätkö, silleen, toi money conversation ei voi tulla sulle, tiedätkö, se tekosyy. Arsenali vastaan, tiedätkö. Mutta katsotaan, mä itse toivon Kvaratskhelia, bro. Nää viihdyttää mua niin paljon. Due, oh my days, bro. Mulla tulee mappe mieleen niin paljon. Mä tiedän, mä saan ihan mappe, se näyttääkö siltä? Jos sä katsot välistä, oikeesti silleen from side profiles, it gives me so much Kylian Mbappé. Ja se pallon käsittelytaito, mikä tällä kaverilla on, ihan käsittämätön. Ja muutenkin siis koko toi PSG-joukko, on mielestäni se balanssi, mikä siinä joukkueessa on, tiedätkö, puolustussuunta, keskikenttä, ihan niinku kaikista alkaen, tiedätkö? Se on vaan jotenkin niin well-refined team. Se on niin harmonic, bro. Se siis silleen, tiedätkö, jopa se maalivahti, sen ei tarvitse edes pelaa 10/10, mutta jopa sekin, että se miten se näkee ja miten se pelaa, miten se avaa, miten se torjuu, miten se ottaa pallot, tiedätkö? Koko se joukkue, se niinku, ja siinä kohtaa, kun laitapakki lähtee nousee, keskikenttä tippuu laidalle, tällaiset perusasiat, mutta mun mielestä tällaisten perusasioiden tekeminen jalkapallossa on kaikista vaikeinta. The basics. They got it to the T. They got it to the siis T. Ne tekee sen niin helpon näköiseksi. Yeah. Ja muutenkin tällaiset tietyt jutut, mä tykkään aina siitä, että kun aina aloittaa pelin, pallo ulos ja sitten korkea prässi vaan ylhäältä vastustaja. PSG. Kaikki joo. Mun mielestä nykyään kaikki jengit tekee. Mutta PSG tekee tota every single time. Mutta kaikki muut, mun mielestä aina valjustetaan tähän. City tekee, Arsenal tekee. Mut mun mielestä mä en ole nähnyt yksikään joukko, joka tekee niin paljon kuin PSG. Okay. I'll give that. Mä en ole niinku ihan varma tilastollisesti, mutta ainakin mulla on sellainen fiilis. Mun mielestä kaikki heittää nykyään sinne vastustajan, sinne sivurajalle. Joo. Ja sit sä saat sun joukkoja sinne. Sit sä saat sun joukkoja siihen eteen. Sä saat se basic formation. Sen sijaan, että ennen aina aloitettiin alakautta, että pyöritetään alakautta. Kyllä se jalkapallo on vaan muuttunut laji. Aika mielenkiintoista. Siis mieti, Zaire Emery, niin kun, tiedätkö kun vanha se on? Se on 20. 21, 20? 20 ehkä. Venä, mulla oli joku statsit, Zaire Emery Champions Leagueassa. Se on niin nuori äijä, se on pelannut niin monta Champions League-peliä. Vähän huikea pelaa, mutta se ei mahdu kentälle, jos Fabian Ruiz on fixed. Niin. You cannot make it, mutta Hakimi, onko se finaalissa paikalla? Toi on mun niinku biggest niinku mitä me missataan tosta jengistä. Toi on paha kyllä. Koska se vähän näkyy myös, että se laito oli vähän, kun ne yritti niinku overlappaa. Kun Hakimi ei ole oikein tullut takaisin, että se loukkaantumisen jälkeen se on ollut vähän niinku... Onko se edes pelannut edes? Se ei pelannut viime peliä. Bayern, silloin pelasi Zaire Emery pelasi laitopakkina. Eikö Hakimi pelannut? Onko me itse matkoilla? Joo. Hakimi oli niinku pois, se on loukkaantunut. Mut verran. Milloin Hakimi pelasi viimeksi? Se pelasi se eka matsin. Eiks niin kuin mä muistan, että se pelasi vähän aikaa? Se first match se pelasi, mutta sen jälkeen se droppasi, se loukkaantui. Okei, no mutta sitä mä meinaan, että se, tavallaan siitä ever since he came back, niin se on ollut vähän shaky. Yeah. Se on ollut vähän niinku shaky, se ei ole enää näyttänyt ihan siltä samalta kaverilta, että se välttämättä enää. Joo, mutta se on niinku, se on poissaläkin, se on iso häviö tolle jengille. Ja muutenkin Marokolle, ja kun tuossa on tommonen paha loukkaantuminen alla, niin miten se tulee vaikuttaa siihen MM-kisoihin ynnä muihin, että saa nähdä. Niin toivottavasti kaveri pysyy, että se kuitenkin kasas, koska toi on niin tärkeä pelaaja niin PSG:llekin, kuten sitten tiedätkö, myöskin niin kuin, joo, siis se pelasi nimenomaan tuossa 5-4 pelissä. Siinä se pelasi, joo, mutta sitten se onko se vielä poika? Se on nyt loukkaantunut, joo, reisivamma. Mä haluan tietää, tuleeko se takas 35. Se on niinku mun biggest question. Niin, saa nähdä. Kyllä silloin alun perinkin, kun me puhuttiin viimeksi tästä Champeritilanteesta, silloin mä mainitsin, että Kvaratskhelia oli loukkaantunut, ja silloin se piti olla ilmeisesti paha loukkaantuminen. Se tulikin takas, ja me nähtiin, kuin tärkeä se oli. Se oli ihan PSG-joukkoille. Siis toi viime peli, mitä se pelasi, oli käsittämätöntä. Hieno Champeri kaikin puolin ollaan nähty. Tosi niinku viihdyttävää futista kaikin puolin. Se musta taas, mitä mä yritin hakea, se on pelannut 40 matsia, 43 Champions League-peliä. Broiders on 20 täällä. Zaire Emery. Yeah. 40 Champions League games. That's sä oot crazy, 20 years old. Ja se ei pelannut viime kaudella niin montaa peliä. Ei. Et silleen, sä oot jo melkein veteraani Champions Leagueassa. Niin. As 20-year-old. Toi on mental mun mielestä. Niin toi on sairasta. Mut sit kun jos sä pelaat tällaisesta top-jengistä, että toi on se, mitä siinä käytiin. Että sit sä kerrytät. Enrik, kun mä puhutaan PSG:stä, varaks mä puhun Lyonista ja Enrikistä, bro, toi äijä on ballaa. Siis he's balling out. Mä oikeesti vitsi, tää on niinku jalkapallo on niin jännä laji, että et riippuen mitä aikakautta sä pelaat, se vaikuttaa niin paljon sun uraa. Joo. Koska rehellisesti tuolla on vaan niin paljon kovempi äijä tällä hetkellä sua edellä, niinku esimerkiksi Reaalipaidas,
kuin Enrik. Että sä et pääse saamaan sitä ykköspaikkaa itsellesi. Niin se on niinku vaan niin, se voisi tehdä niin paljon damage tuolla jengissä, mutta siis ja sä kutsutaan takas, sä kutsut siellä pelaajaa. Ei kun 100 pinnaa se tulee takas. Yksi maali. Toki nyt viime aikoina on ilmeisesti alkanut leviämään tällainen huhu, mä en tiedä kuinka paikka se pitävät että Enrik ehkä haluaisi jopa jatkaa Lyonissa yhden kauden pidempään, koska musta se on tosi hyvä. Munkin mielestä mä oon jopa ehkä sitä mieltä, että ehkä, ellei riippuen nyt sit miten jos Vini lähtisi pois, mun mielestä Enrik on pakko Vini ja Mappe, jompikumpi ottaa lähteä. Jommankumman lähdettävä. Mun mielestä senkin on, Vinin pitää lähteä, anteeksi. Kaikilla, vaikka Vini pelaa hyvin ja on hyvä pelaaja, mutta jotenkin ei nyt klikkaa tuon joukkueenkaan. Mutta silleen, että jos se lähtee pois ja Mbappé saadaan laidalle, josta se pääsee sitten sinne, ja sitten se ja Enrik, ne voi interchangea, tiedätkö, ihan miten vapaasti, koska Enrikkin tykkää pelaa laidalla aika paljon, tiedätkö. Niin jos sä laitat Enrikin kärkeen Mbappé vasemmalle ja joku oikealle puolelle. Bro, I think it's gonna be nice, bro. Silleen, koska toi, mitä se on pelannut tuolla Lyonissa. Ihan, meitsi on ihan otettu, mitä se ja kyllä se pääsi Brasilian maajoukkueeseen taas takaisin. Ehdottomasti ja se tullaan näkemään kisoissa. Mä jopa ehkä menisin niinkin pitkälle. Mä jopa uskallan sanoa, että se ehkä on avauksessa. En usko. Ei, no chance. Siellä on Joao Pedro. Siellä on I don't know, bro. Igor Thiago. Mut voi olla Enrik could play. Koska ja mä itse peluttaisin profiili, ehkä. Ja musta tuntuu, mä peluttaisin ehkä Enrik. Koska se profiili, se on semmonen low gravity. Mulla tulee jollain tavalla nuori Wayne Rooney. Sellainen bro, sellainen härkä bro. Se pelaa kuin härkä. Se on niin vahva. Ja silleen, se on tosi fyysinen. Et mun mielestä se ei olisi oikeasti yhtään hullu, jos mä näkisin, että Brasilia eka matsi Enrik on. Koska oikeasti lopulta, Joao Pedro hyvä pelaaja, Igor Thiago bro, Valioliigassa 22 maalia, come on bro. Sairas. Toi on niinku crazy. Mutta samaan aikaan, at the end of the day, Brentford luo ihan jäätävästi pelipaikkaa. Niinku maalitilanteet koko ajan. Mut silti jotenkin, että Enrik pelasi, it would just be beautiful. Joo. Se olisi vaan kaunis. Se olisi niin se muistuttaa mua Neymar ja näistä, että a proper Brazilian, Joo. Ei nää, ketkä on tullut, että hauhuilee tänne, tiedätkö. Ja kaveri oppii ranskaa, näit sä? Ai vitsi kuin siistiä. Hei, toi on hienoa nähdä mun mielestä, toi on tollaista aito omistautumista. Se kertoo niinku, että sä oot tosi fiksu ihminen. Ja sä oot tullut nimenomaan integroitumaan, sä oot tullut pelaamaan, sä oot tullut kunnioittamaan mun mielestä sitä, että mun mielestä toi on niinku tosi kertoo paljon myös Enrikistä ihmisenä mun mielestä. Kato joku Agüero, bro, se pelasi englannissa niin monta vuotta, se on sanakaan englantia. Entä Mascherano tai Tevez. Bro. Kaikki ne argentinalaiset, niillä ne vaan tuli hengää sinne, tiedätkö? Ei niitä kiinnostanut yhtään oppia. Ne ei saa 3 lausetta yhteen, tiedätkö? Lukaku, bro, puhuu 6 kieltä. Joo. 8 taisi olla. Kela aina sanoo, tää vittu palikää, bro. Tiedätkö, kun fiksu sun pitää olla, että sä puhut 8 kieltä, bro. Sairas. Stop playing with my man, tiedätkö? Mut sit Agüero tulee, ihan säkässä. Entä Lionel Messi, homeboy vietiin Miamiin, oli Amerikka, bro, se meni lattari kuin community, tiedätkö? Se jatkaa vaan Espanjaa. Se on ihan kuin se olisi Espanjassa, tiedätkö? Silleen, it doesn't matter, bro. Sillä on oma argentinalainen community siellä, tiedätkö? Valmentaa argentinalainen, joukkokaverit argentinalaisia. Tiedätkö, kaikki, everything is full Spanish, tiedätkö? Jos me mietitään nyt World Cupia, niin kun me ollaan puhuttiin just Miamista ja Jenkeistä. Okei, tää on hyvä aasis. Tää on niinku hyvä aasis sieltä tähän. Mä mietin että oikeesti siellä on niin paljon, että siellä on Jordan on mukana, siellä on Irak mukana, siellä on Curaçao mukana, siellä on Cap Verde on messissä. Joo. Bro, tuolla on niin monta maata, mitä meillä on ikinä nähty niinku tällä tasolla, tiedätkö, niinku ainakaan oma elämän aikana, tiedätkö, niinku playing this level. Mun mielestä Turkkikin on MM-kisossa, eikö se? Turkki oikeesti underrated maa. Top. Oikeesti very underrated. Eikö se ollut 2002? 2002 bronssi. Eikö se ollut Etelä-Korea vastaan? Etelä-Korea vastaan, voitti bronssi. Bronssin. Silleen, että bro, täällä on niinku sleeper-juttuja, tiedätkö? Tanska ei päässyt, eikö vaan? Joo, Tanska jäi pois. Tanska ei päässyt. Ruotsi pääsi. Mutta toi tapa, mitä Ruotsi pääsi. Bro, oli vitsi dääpä. Nyt olisi pitänyt päästä aiemmin. Mutta toi äijä toi korjasta. Kosovo pitäisi mennä tohon edelleen, tiedätkö? Niin mun mielestä Kosovo oli ihan hullu. Siis ne voittaa Ruotsin 2 kertaa kelaa. Kotona ja vieraissa. Back. Ja te ette pääse. Sitten pääsee joltakin sääli karsintojen What is this? Sillä joku eri ovi. Italia viimeksi, kun ne pelasi World Cupissa, Maria Balotelli teki maalin. Tiedätkö, kun pitkä aika tosta on? Toi niinku generationally toi seura maajoukkueena on niin mudassa, että toikin tarvii varmaan niinku oman spesifi niinku jakson tyylisesti, että käydä läpi, mitä italialaisessa jalkapallossa tapahtunut. Kun mä muistan, nyt hetki sitten tuli tää mikä tää Bacci on tää, sehän teki sellaisen sairaan dissertation, se teki 100-sivuisen dissertation. Joo, se teki sellaisen kunnon siis tällaisen projektin ja kaiken. How to save this football. Joo. Siis, se oli mun mielestä yli 1000 sivua. Joo. Guidebook, tiedätkö, sellainen niinku 1000 pages long. Että this is bar for bar. Koska he was so concerned tästä seurasta, niin ylipäänsä maajoukkueesta ja maasta, että mitä jalkapallo tulee menee täällä. Että Italia oikeasti mua harmittaa tosi paljon, että niitä ei ole kisoja. Se on tosi harmi nähdä, ja muutenkin Italia on tällainen iso perinteinen maa, tiedätkö? Mutta sitten Italiassa
mun mielestä kuka sen sanoi, joku ex-futari sanoi jossain haastattelussa, että jos Lamine Yamal se oli tosi hyvin sanottu. Jos Lamine Yamal pelaisi tyyli Juvessa, Milanissa, Interissä tässä se ei ikinä pelaisi. Se ei olisi tämä pelaaja, mitä se on tärkeää. Se ei olisi ulkona tosta jengistä. Koska siellä ei anneta nuorille vastuutta. Sun pitää niinku, siellä on hierarkia. Ja todella tarkka hierarkia. Että sun pitää niinku ansaita kunnioitus, sun pitää voittaa toi ja tää. Rigid, ne on rigid. Ne on vähän jäänyt. Et Serie A:ssa on vaan pari poikkeusta. Niko Paazi ja Kenan Yildiz. Ne on tollaisia muutamia pikkupoikkeuksia. Todella harvinaisia, että sieltä nousee tollaisia teinejä, tuolla tavalla ylös. Et yleensä se niinku, sitä on tosi, sit kun sä taas katsot, että sä Valioliigaa, La Ligaa, näitä jengejä, niin sä näet, kuinka paljon siellä annetaan nuorille mahdollisuuksia. Ihan sikana, siis tiedätkö, koko ajan. Tosi paljon, jopa isoissa jengissä, just niin kuin Barcelona, tiedätkö, kato Barcelona maailman täydellisiä esimerkiksi, tuo vaan junnuja sinne sisään. Ja sitten niinku joku Bournemouth, mä tykkään tosi paljon, nekin antaa rohkeasti tilaa, tiedätkö. Eli Groupie Junior, bro. Eli Groupie Junior, bro, 12 goals, bro. Mä sanoin kauden alussa, that's my shit, bro. Sairas shout. Ei se ollut sairas, bro. Sairas. Eli Groupie. Sekä ei ole menossa tonne Ranskan maailmaan. Annat ball knowledge. Kela se ei mahu toi jengi. Sä oot niin junnu tää. Se oli mitään maheksia. Kuulitko, mitä Thierry Henry sanoi siitä? Se oli silleen, että olympialaisissa, silloin kun se... Niin, se oli messissä siinä. Oli messissä, niin se sanoi, että se halusi ottaa grupin mukaan. Mutta se mestattiin Ranskassa. Se, että tämä kaveri ei pelannut U16, U17, U18. Mihin sä oot viemässä sitä? Joo, että se ei käynyt läpi sitä. Se ei ole käynyt koko tätä, ja sä haluat sen suoraan toisiksi korkeammalle tasolle vai? Tiedätkö? Niin sitten Henry sanoi, että en mä voinut, koska tiedätkö, nää suut. Ja nyt ne katsoo sitä silleen, että okei. Ja nyt ne on silleen, että okei bro, you actually had a point. Yeah, bro, tämä on fucking baller, bro. Silleen, että se tekee jalalla vasemmalla oikealla päällä. Se on vielä tosi nuori, nyt 19-vuotias. Kelaa. Crazy, bro. Bournemouth on tekemässä sairasta rahaa, mutta samaan aikaan toi multi-ownership paska on se syy, miksi niillä on tää pelaaja myös. Niin siksi I don't fuck with that. Tää tietotalo, tiedätkö? Toi vähän niinku ärsyttävä juttu. Mut siis, joo, MM-kisoissa tullaan näkemään todella niinku... Koska aina tulee MM-kisa pelaajia. Ja tää on niinku... Mikä on sulla semmoinen MM-kisa pelaaja, joka sulla tulee mieleen, tiedätkö? Bro. Sä mietit tällaisia, jotka poppas. Niin, jos sä katsot James Rodriguez, 150 pinnaa. Mulle tulee, tiedätkö, Mesut Özil. 2010. Mesut Özil myös, bro. Up there. Mut James Rodriguez ehdottomasti kanssa se äijä niinku. Mesut Özil. Mitä Chelsea osti Enzo Fernandes? Juu. 100 pinnaa. Rodrigo de Paul myös. Rodrigo, bro, se oli Messis kiinni. Joo, se oli se henkivartija, bro. He was just doing the most. Joo. Mutta Enzo Fernandes on nuori, tiedätkö? Benficasta. Kuka tää äijä on tälleen, tiedätkö? Se jengi oli... Mutta se on aina hieno nähdä, kun sieltä aina tulee just joku, niin kuin James Rodriguez, he announced himself to the world, tiedätkö? Kirjaimellisesti silleen. Tulee sisään, kaveri oli ihan sairas. Mesut Özil teki samoin, tiedätkö? Niin, koska Mesut Özil 2010, 2014 oli... My man, James Rodriguez, 2018, kuka oli Venäjällä? Se voisi olla... Mä mietin, Ranskasta, Mbappé, bro. Mbappé, broidi, come on. Se oli young Kylian, se oli 18-vuotias Kylian, joka tuli silleen, kaikki tiesi jo siinä vaiheessa, kuka Mbappé. Me nähtiin, ei bro, se oli 18 mun mielestä. 18. Oot sä varma? Yeah. Mä fumaan. Miten sanon? Aura mä pistän. Se oli 19 years old was se on 97. Mbappé in 2018 World Cup? 19. Okei, alright. 19, anyhow. Mut siis tosi bro, nuori kuitenkin. Ja sekin, bro, se hype, mitä Lamin saa, koska Ronaldo ja Messi oli vittun active. Siis, mä en tiedä, miksi mä kirjoitan tänään tosi paljon mikin. Mut siis tosi active. Mappe ei saanut sitä samaa hypeä. Bro, Monaco ajoi. Tiedätkö, kun se pelasi Monaco, siirtyi PSG. Ja bro, toi Kylian Mappe on one of the best version of footballers, mitä mä oon nähnyt, bro. Transition demon, niin bro. Suoraviivainen. Niin, siis se vaan etti reikiä. Se näki, että pakki on 30 metriä ylhäällä, there's 25 metriä space. Bro, siis te tapa juosta. Siis miten argentilaiset, bro. Mä vieläkin näen, kun Mascherano vieläkin. Roho olisi jengi. Rohokin. Siellä on roho, mun mielestä roho olisi jengi. Oh my god, bro, toi oli diabolical, bro. Ja sit finaali, bro, ne maalit. Anna mä ota haltuun. Anna mä vedän tästä. Ota kiinni, alakulmaa. Joo, ei siis kyllä. Ja saa nähdä, että kuinkahan tänä vuonna voisiko olla ehkä Lamine Yamal. I mean, everybody knows already. Lamin voitti jo, mitä 18-vuotiaana. Se voitti EM-kisat, bro. Eikö se ollut 17? Se täytti finaali. Joo. Se täytti, mutta se kisat se oli silloin, kun se teki noita maaleja. Lamine Yamal on niin kuin, mutta mä meinaan sellainen pelaa vähän kuin Enzo, silleen, we did not know that much. James, we did not know that much. Joo. Siksi mä halunnut Mappe heittää, koska kaikki me tiedettiin Mappe. Mappe oli numero 10, bro, Ranskasta. You're already a big boy, tiedätkö? Ja kun sillä oli se Champions League, tiedätkö, se run.
Mutta sellainen pelaaja niinku James Mesut 2010. Niinku just tollainen. Nobody knows. Se pelasi Werder Bremenissä silloin. Exactly. Tiedätkö, kuka ei tiennyt, kuka sä oot, mutta sitten jengi katsoo, oh my days, miksi me ei tiedä, kuka tää on. We need to know this guy. Mä heitän yhden villikortin. Heitä. Taha Ali. Mä en tiedä, Taha pääsi jengiin, mutta sitten kuka ei päässyt, Rooney ei päässyt jengiin. Totta muuten, Rooney Bardghji vai mitä se mikä se sanotaan, joo, mutta se jotenkin Barsassa se ei ollut vakuuttava, että se jengi ei peluta sitä Barsassa, jopa tää. Niin flikkää jotenkin. Aluksi se käytti sitä aika paljon niin jotenkin. Vikat 20-30 minuuttia, mutta nyt kautta loppuun puolelle se ei... Eilen kyllä se pelasi tai sille, joo, mutta sille, että se on jäänyt jotenkin pois siitä. Se on jäänyt pois. Siellä oli kyllä muutamia pelaajia enemmän, mutta olisi kiva nähdä Taha Ali, mutta sekin on niin vanha, bro. Tiedätkö, Taha 98, eli milloin kun vanha sä oot sillä? Eli se on 28. Sä oot aika vanha. Sä oot aika vanha, mutta toi on tollasia iloisia pelaajia, bro. Jos sä katot... Taha on ihan sairas, bro. Jos sä katot se highlight-teis. Kun mä tykkään tollasista pelaajia, kun they don't make players like that no more, tiedätkö? They're 1v1 demons. No on niinku hienoa nähdä, tiedätkö, tollasia äijä. Muuten jossain TikTok-videossa joku sanoi, että sä näytät ihan... Taha Ali, vaan älä äksä. Shout out to my guy Taha, bro. Tahakin jostain Tenstassa. Ne teki just tänään ruotsiksi siitä jonkun iso artikkeli. Okei. Että se pääsi mukaan tonne ja se oli aika makea sellainen dokkari tapa, että se pääsi messiin, se kertoi vähän se tarinaa, musta se oli aika makea. Mutta se on nyt vaan ruotsiksi, että se tehty. Totta kai. Ja näin, mutta mä haluan sanoa, anna mulle vitsi. Mä haluaisin sanoa jostain, tiedätkö, just jostain Kenry Paes tai joku tollanen. Joo. Joku tollanen Ecuador, kun ne puolustaa niin hyvin. Niin. Sit hyökkäyksessä joku noista ottaa roolia, tiedätkö? Eli siellä Konkari Enner Valencia tulee tekemään sulle maaleja. Se tulee tekemään sulle maaleja. Joo. Se tulee bagää tälläkin. Joka World Cup on tehty tyyli maaleja. Mielestäni 3 World Cupia putkeen, jos mä oikein muistan. Tarvitse tehdä maaleja tyyliin. Koko Enner, joo. Viimeksi oli eka maali tyyli. Sehän pelasi Qatar Ecuador oli eka maali. Se tykitti saman tien. Englanti, mä en tiedä ketä se on mukana joukkueessa. Toikin on iso kyssäri. Miten Englannin koko toi squad tulee toteutuu. Se on niin iso jengi, tiedätkö? Iso porukka, kenestä sä valitset, sit samaan aikaan hard, tiedätkö? Mitä taktiikoita, onko sun Reece James mukana, onko se kunnossa? Bellingham on pelannut uransa yhtiin huonompia kausia, mutta se on silti Jude Bellingham. Ei, kyllä Jude Bellingham on menossa. Siis obviously he is, mutta mä meinaan vaan just sillä, että niinku jopa hänkin, joka on yksi Englannin suurimpia staroja nimiä, ja se on mun mielestä, without a doubt, one of the best players in the world, I would say, on his day, tiedätkö? Mutta silleen, että sillä on ollut tosi heikko kausi, tiedätkö? Se on ollut aika heikko. Ja sit just kaikki nää, että ketä sä laitat... Ja sit Phil Foden ass ollut koko kausi. Mutta sit samaan aikaan mä veikkaan, että se tulee pääsee kuitenkin. Phil Foden todellakin pelaa, bro, one of our own aldahan saa. Tiedätkö? Oh my god, that's... What a pass! He put it to the plate alla. What a pass! Oh my god, se laittoi sille suoraan maali eteen, tiedätkö, huikea tilanne. Eze on menossa tonne kisoihin. Rashford on ehdottomasti menossa tonne kisoihin. Rashford on pakko, se on biggest disrespect, jos ei. Mutta Oli Watkins, bro, miten tota äijä ei saa ottaa mukaan? Mä oon sitä mieltä. Bro, mä en tykkää Oli Watkinsista myös. Tota äijä ei saa ottaa mukaan. Mä oon samaa mieltä sunkaan. Mun mielestä Oli Watkins ain't a good player, bro. Ivan Toney, bring that guy, bring my brother. Tuokaa nää demons, bro. Mä oon samaa mieltä. Tuokaa Ivari. Right now, man. Ivari. Tuokaa, bro. Ei, mutta just tälleen, tiedät, se pitää tuoda. Sä tiedät, että se jengi pelaa Rashford, Harry Kane, Saka. Sitten siellä on toi keskikenttä. Sulla on samassa paikassa pelaa Jude Bellingham, Morgan Rogers, joka on ollut sairasta tällä kaudella. Se tulee olemaan mukana. Gibbs White. Gibbs White, mä en tiedä, tuossa sillä on naama auki niin pahasti. Mä en tiedä, pelaako se fudis hetkeä. Sitten Anderson tulee... Morgan Gibbs White pelaa sama paikkaa. Se on pelannut nyt loppukausi vitsi hyvin. Cole Palmer. Toitsi muut pelaa Phil Foden, no kaikki pelaa. They occupy the same spaces. Tietyllä tavalla. Ja sitten vähän alemmassa laitat Rice, Anderson. Elliot Anderson. Sulla on Aaron Muerto, sulla on Kobe Mainu, bro. Where you on, bro? You have to play this guy, tiedätkö? Sama aika, tiedätkö? Silleen, että sulla on Kobe Mainu, sulla on Elliot Anderson, sulla on Declan Rice. Kenet sä droppaat? Sulla on Jude... Kato toi keskentäporukka. Toi on oikeasti hard, bro. Ja mä en edes ihmettele, jos Kobe Mainu ei pelaa, understand. Mä rehellisesti mulla on vaikea, koska onko Kobe Mainu milloin viimeksi ollut edes Englannin MI:ssä? Eikö se ole vähän aikaa? Sehän ei ole hirveästi. Se ei ollut, se pelasi viimeksi finaalissa. Ei, kyllä se oli viimeksi mukaan. Oliko se viimeisessä squadissa? Joo. Okei. Viimeisimmässä pääsi mukaan. Mutta siis, koska se vaan odotti, että se pelaa. Mites puolustus? Puolustus, Harry Maguire, 100%. Harry Maguire. Luuletko, että Konsa pääsee? Ezri Konsa, meitä fiilaa Ezristä. Mä tykkään Ezri Konsasta tosi paljon Konsasta. I think he should be, vähän sama kuin Minks pääsi silloin viime kerralla mukaan, niin mun mielestä Minks on tällä hetkellä tason tipahtunut tosi pahasti. Mutta mä ottaisin Konsa. Konsa oli mukana EM-kisoissa. Se pelasi mun mielestä ihan hyvin vielä silloin, kun se joutui korvaan jotain. John Stones tulee mukaan. Mark Gahey on 100 pinnaa. Gahey on avaus. Maguire on 100 pinnaa myös avaus. Eli Gahey ja Maguire. Gahey, Maguire mä veikkaan, koska John Stones on vähän veli on and off. Ei, mä en usko, bro. Siellä on tää Lewis Hall.
Lewis Hall on sairas. Se pystyi nollaan Jamalin, broidi. Joo, se oikeasti piti kiinni Jamalista. Jos sä voit cancelaa Jamalin pelistä, niin sit sä oot... Se on niinku oikeasti aika hyvä pelaaja. Lewis Hall on ollut tosi hyvä pelaaja. Oikein laitto, Trent, Reece James, sulla valintaa, tiedätkö siellä. Mutta mä en usko, että Trenttiä otetaan, tiedätkö? Kun mä veikkaan kanssa, että se pelottaa Reece Jamesia siellä. Mutta tuleeko se olemaan kunnossa toi kaveri? Onko sulla ketä saatat Trippier mukaan? Ketä siellä on? No mutta siellä just sieltä Livramento, Tony Livramento. I don't know. Tino vai Tony, mä en ole ihan varma, mitä se sanotaan. Ja sitten, en mä tiedä, Luke Shaw on pelannut sen elämänsä kauden tää. Se on pelannut eniten minuutteja Manchester Unitedin paidassa. Se on kiva nähdä, että se on nyt saanut taas vähän niinku tasaisuutta siihen se tekemisessä. Sille ei ole loukkaantunut, se on päässyt pelaamaan. Se on pelannut todella hyvin rehellistä. Se ei ollut varmaan missään pelissä paras, mutta se ei ollut missään pelissä huonoin myöskään. Se on pelannut tasasta varmaa futista, tiedätkö? Joka kausi, kun Luke Shaw on pelannut yli 30 peliä, Manu on pelannut top 3. Kelaa. That's crazy. Että joka kausi, kun se on pelannut 2 kautta tai 3 kautta sen elämän aikana, yli 30 matsia. Show Roberto. Show Roberto. Tuokaa se suoraan. Siis se EM-kisa Luke Shaw oli kaunis näkyy. Brody, mä sanon suoraan, Luke Shaw on his day, he was one of the best. Mun kirjoissa on his day, mutta kun se ei vaan oli... Bro, se käy tollasen loukkaantumisen läpi, että se oli regarded becoming one of the world's all time one of the best players. Sun omalla pelipaikalla, bro. Tollainen sääri ulos, teetkö? Se oli rankka. Se oli niin rankka, jossain turhaisessa Eurooppa-liigan pelissä, bro. Mä ikinä meillä on mustat paidat tälleen, että se jengi ei ollut mustat paidat tällaisia. Bro, ei, se oli diippi, teetkö? Se oli mitään 2 vuotta melkein pois jalkapallosta. That's crazy. Mut mennään, mä haluan vähän vielä MM-kisosta käydä vähän läpi. Niinku, heitetään vähän tällaiset... Pikku veikkaukset. Ei välttämättä veikkaukset, mutta vähän niinku, että mitä sä fiilaat? Mitä sä veikkaat? Ketkä joukkueet on vahvoilla? Mitkä niinku... Kerro vähän, aloita sä. Mä sanon, että ensinnäkin Brasilia on niinku team to watch, ihan vaan siitä, että musta tuntuu, että tulee olemaan aika crazy jengi. Okay. Ainakin näette tähän asti, totta kai kisat on ihan eri. Joo. Ne ei ole vakuuttanut mua. Millään tasolla. Siis joukkueena. Musta tuntuu, että ne kaikki pelaajat yksilöinä on tosi hyviä pelejä. Joo. Sä tuot ne yhteen. Ihan kun ne koskaan pelannut, ne ei nähnyt toisia, vaikka ne aina raidaa toistensa puolesta, ne on tosi veljiä keskenään, niillä on hyvä meininki siellä. Se on Carletto, bro. Sen takia mä annan sille benefit of the doubt isosti, koska Carlito on one of my favorite coaches. Joo. Mutta, se on niinku ehkä kaikkien aikojen paras man manager ja tälle... Se ja Ferguson, mä nostan ne 2, ne on yhtiin parhaimpia tossa. Se osaa niinku hänellä, sähän just puhut tosta, niinku sähän pikku toi just reaalitilanteesta. Sä sanot, se ei vaan mun idea, se on myös pelaajien idea, sillä, että me tehdään yhdessä plääneitä, sillä, että se osas huomioida ihmisiä näin. Joo. Mutta Carlito sillä on iso työ. Mä haluan Neymarin mukaan tuohon kisoihin. Mäkin haluan. Ja mä tiedän, että jos Neymar otetaan, se ei tule ole avauksessa. Ei se tarvi olla, ei se olla joukkueessa. Be him in the team. Bro, mä haluan nähdä Neymar walking through the team, teetkö? Yhtäkkiä joku 3. peli, yhtäkkiä Neymar avauksessa, bro. Koko maailma menee hulluksi. Teetkö? Ihan vaan... Joo, ei 100 pinna. Tollaisia pelaajia sä tarvitset pukukoppi. Ei mitään muuta. Bro, nämä pelaajat, sä voi consolidate them, sä voi kertoa niille neuvoja, sä voi oikeasti silleen, että you need this guy, bro. Se ei ole avaustasoa enää missään nimessä. Silleen mun mielestä hyvä, jos se edes pääsee vaihdosta sisään, mutta he needs to be in the team. Mä oon niinku sitä mieltä. Ihan vaan sen, mitä se luo johtajuutta. Koska tuossa Brasilian joukkueessa, if you think about it, Thiago Silva muuten taisi olla preliminary squadissa myöskin. Mutta se on jo aika niinku... Se on 41 vai 42, mitä se onkaan. Se pelaa vielä top 5 liigasta. ei, Liga NOS. Se pelaa Portos. Mutta siis siitä huolimatta, tiiätsä, että niinku, kyllä jotenkin tuosta Brasilian joukkueesta mun mielestä sellainen aito, tiiätsä, että kuka siellä... Johtajuus. Vinicius vai? Ei, Casemiro on siellä nauhalla. Okei, Casemiro. Toi on johtaja. Joo, toi on aito johtaja. Silloin on hyvä, oikeasti silleen, siellä on Gabriel Magalhaes, sulla on Casemiro, sulla on Marquinhos, bro. Nämä on näitä pelaajat, jotka pelaa finaaliin. UCL:ssä, tiiätsä. Sulla on Casemiro, sulla on Vinicius, sulla on... ketä siellä on? Joao Pedro, sulla on Matheus Cunha. Laatua on, bro. Sitä ei epäilystä. Siitä ei ole kiinni, mutta mikä tää sun joukkue? Tiedätkö, kun kaikilla mulla joukkueilla vähän osataan katsoa jo, mikä se avaus. Brasilia on tosi vaikea. Tosi vaikea veikkaa ulospäin, tiedätkö, että mikä tulee olemaan. Okei, no todennäköisesti Carletto on siellä pommi varmasti avauksessa. No. 150 pinnan. Vinillä on isot saappaat täytettävänä. Sitten siellä on Casemiro, siellä on Gabriel Magalhaes, siellä on, mutta sitten onko Danilo mukana vielä jengissä, bro? Mä en tiedä. Mun mielestä saattoi olla siinä niinku provisional squadissa. Mä oon silleen, bro, your time's so past. Tiedätkö, eikö meillä ole parempi peli tällaisille, niinku näitä pelaajia? Ja kyllä se viime Ranskaa vastaan, miten ne pelasi jotain, oliko se Kroatia vastaan ne pelaa. Kyllä siellä oli tosi häröjä pelaajia messissä. Sitä mä en ole itse aikaisemmin kuullut jostain Brasilian liigasta. Mutta on hyvä mun mielestä. Ja siis on kiva, että se ottaa Brasilian liigasta pelaajia. Tosi hienoa nähdä. Ja ei siis Brasilian liigan taso on muutenkin superkova. Enkä oikeastaan aliarvostaa todella paljon mun mielestä sitä. Mutta joo, Brasilia on mielenkiintoinen. Ranska on ihan sairas, bro. Ranskan kaikilla tulee olla kaikkien huulilla. Ja tämän Deschampsin viimeiset kisat,
niin Deschamps pelaa maailman rumint futista, hirveetä. Niin, suhteutettuna siihen laatuun, mitä sillä on. Siihen laatuun, mitä sillä on, mutta samaan aikaan se tekee tulosta. Se toimii. EM-finaali, MM-voitto, MM-finaali, ja sitten EM-finaali. EM-semifinaali. EM-semi. Joo, bro, ihan sairas. Se oli se 2016 EM-finaali. Joo. Ja sitten 2018 voitit MM-finaali, 2020. Ne EM-kisat silloin se menit semareihin. Ne nyt viimeiset. Ai niin, sit sä voitit Nations League myöskin. Nations League, ei siis ihan mieletön se bro se, mutta se saa ihan kulta generationkin. Joo, siis joo, myönnettäkään. I gotta give it to you. Mutta samaan aikaan, että sä voitit sillä, I gotta give that to you as well. Koska nimenomaan sille mun mielestä usein puhutaan siitä, että joo, okei, sulla oli se joukko ja näin, mutta tavallaan tollaisten starojen ja egojen handlääminen ei ole kovin helppoa, tiedätkö? Kun sulla samaan aikaan Paul Pogba, sulla on samaan aikaan Mbappé, Griezmann, Kante, tällaisia, tiedätkö, niin toi on vaikea, miten sä saat se joukkoja harmonisesti pelaamaan yhteen. Että ne on niinku yhdessä. Ja Deschamps sai sen. Se sai sen toimia, se sai sen toimia. Ainoa kritiikki, minkä mä annan Deschampsille, mikä mua vielä kärsyttää, ja mä en anna sitä ikinä anteeksi, miten se kohteli Karim Benzemaata. Mä tiedän, että Karim Benzema oli aina semmoinen kyseenalainen henkilö, ja ehkä se ei ole joukkueen hengen kannalta välttämättä se kaikista paras, että siitä ollaan monta eri mieltä, ja tämän mä ymmärrän tavallaan ton pointin. Mut Ballon d'Or voittaja, Broidi, come on, tiedätkö? Ei, mutta silloin oli tuon Valbuena juttu, no. No mut siis nimenomaan, mut ne päästiin yli se. Ja sit Benzeman avulla muistat, silloin ne voitti Nations League. Benzemahan teki sen maalin, 2-1 maali, muistat Ranska, Espanja vastaan, se R1, hieno takakulma. Se oli ihan siis, ei bro, sä oot samaa mieltä. Silleen, että Karim Benzema oltaisiin voit saada paljon enemmän siitä, tiedätkö? Tiedätkö, silleen, viime MM-kisat, esim. Noin viimeisimmät MM-kisat, missä Benzema loukkaantui ennen, se on alun perin joukkueessa mukana, sitten se tulee pikku loukkaantuminen, se dropataan niinku kuuma peruna samalla sekunnilla. Tiedätkö, lähde menee. Ja sitten se agentti myöhemmin sanoi, että se olisi itse asiassa ollut pelikunnossa. Että se olisi voinut helposti pelaa ne viimeisimmät ottelut. Ehkä alkulohkossa olisi missannut. Niin, mutta sä kuulut mukaan jengiin. Mutta sä kuulut mukaan jengiin. Sä tarvittiin, koska kuvittele, jos Argentiinaa vastaan, ettei ole peruna muoni siellä, tiedätkö, kärjässä, vaan Benzema. Bro, sairas. Sille toi läpiajo. Bro, he would convert that. Tiedätkö, let's be real. He would convert that one. Tiedätkö, mitä meinaa? Yeah, eikö 100%. Ja sitten yksi joukkue, mitä mua kiinnostaa. Ensinnäkin keskikentistä puhutaan, niin monessa maissa on amazing midfields. Portugal on one of the biggest example. Mikä midfield niillä on, mutta kato niiden hyökkäys. Please kerro mulle, mitä siellä pelaa, ketä se pelutat? Rafael Leao, Pedro Neto, Consensao, 40-vuotias Cristiano Ronaldo. Sille, bro, toi hyökkäys ei vakuuta mua, että tää joukko menee kauan. Gonzalo Ramos. Bro, toi oli fraud. Itse asiassa joku oli jossain fraud. Missä se tuli ulos? Jostain MM-kisoissa. Se teki hattutemppu silloin, kun se tuli Ronaldo tilalle. MM-kisoissa oli. Se heitti hat-trick. Joo. Ever since, bro, my man has been... Siis se tulee 89 minuutilla kentällä juoksemaan Luis Enrique jengissä. Joo. Silleen, you're not that guy, bro. No, joten not. Rafael Leao... vibes, se pelaa off vibes. Koko siis äijä on Rafael Leao on vaan se, että jos sä saat se klikkaa oikealta, sä kosket sitä oikealla tavalla se aamu, niin sit hiso, tiiätsä. Joku päivä saattaa pelaa sulle amazing matsi. Joao Felix. Toikin on sellainen niin kolikoheitto, you don't know what Pedro you're getting. Neto. Siis bro, what we doing here? Consensao. Vähän sama. Toikin hyvänä päivänä amazing player. Tuossa ei ole mitään sellaista, joka niinku lock down sen position silleen, että oh my god, on the right hand side meillä on the left hand side meillä on tää ja ei, no, we don't have none of that here, bro. Ja valitettavasti Diego Jota ei ole mukana. Joo. Toikin olisi ollut yksi. Jota olisi ollut niinku big boy tossa jengissä. Se olisi ollut niinku big boy in the attack, tiedätkö? Mä veikkaan, että se olisi ollut avauksessa. Koska niillä on sairas keskikenttä, niillä on hyvä puolustus, ihan ok puolustus, bro. Siellä on hyvä veska, Diogo Costa on hyvä veska, sulla on Nuno Mendes, sulla on Ruben Joao Cancelo toisella puolella. Cancelo, sulla on Neves, kun tää Ruben Dias, sulla on sit siihen... Mikä tää Sportingin toi... Inigo? Mä en muista, mä tiedän kenestä sä puhut. Ja sit sulla on keskikentällä, sulla on Vitinha, sulla on Joao Neves, sulla on Bruno Fernandes. Bro, sulla on niinku tosi hyvä toi koko alku, runko, näin. Okei, Cristiano Ronaldo, mä annan sille kärkipaikkaa. Saat stara. Gonzalo Inacio. Gonzalo Inacio, sairas. Sitten sulla kärjäs Cristiano Ronaldo, I give that to you. Pedro Neto, Rafael Leao, eli mä pyörittelen silmitä, että silleen, that ain't it, bro. Toi joku ei niitä. Ja 41-vuotias Cristiano Ronaldo. Mä haluan nähdä tonkin mielenkiinnolla. Tää tulee olemaan Ronaldo viimeiset arvokisat. Spommin varmasti. Siis sä et voi jatkaa 45-vuotiaana, bro. You just gotta stop. Jos et sä tää kertaa, if it's not this time. Sun pitää lopettaa. Me lennetään sinne, kulmalippu lentää, hakee sut pois. Sanotaan Broidi, come on man, it's time to give up. Siellä on maailman perunan valmentaja. Roberto Martinez. Oh my days. Siis, tiedätkö,
Mun mielestä toi tappaa sun chances myös, bro. Okei, mä annan sille, että se Belgiassa se kyllä onnistui. Se onnistui. Sillä oli, bro, paras generation, mitä Belgialla on ikinä ollut. Bro. Sulla oli Eden Hazard on steroids, bro. Mutta samaan aikaan toi annetaan Martinezille, bro. Samaan aikaan siellä tää Courtois, Kevin De Bruyne situation, muistatko? Se oli aika diippi, bro. Se vei sen Benatilys. Tää Mimmi, eikö se ollut se? Joo, se vei sen Mimmi, bro. Se lähti. Se on Courtois aika paha äijä kyllä. Niin siellä tällaista taustalla se, että ne sai ne pelattua ne yhtä, mutta se on myös kans näitä professionalism myös. Kevin De Bruyne iso käsi oikeesti. Että se kesti, tiedätkö, silleen, että otti ton silleen, että... Mites tää on mielenkiintoinen joukkue? Saksa. Veli, ei mennäs minnekään, bro. I'm telling you right now. Mä kerron sulle ihan niinku... Mineshaft, mutta kun tää on just se juttu, että kun Saksasta aina, mun mielestä joka ikinen MM-kisa kun on, kaikki on silleen, yeah, they're good, but they ain't going nowhere. Mut bro, jotenkin mulla on sellainen kutina, että Saksa tänä vuonna tulee yllättää. Mulla on vähän Saksa pitäisi olla iso maa, bro. Viime EM-kisat, mitä ne avasi eka matja? 5-0. Bro, kyllä mä olin silleen, bro, Saksa is up there, tiedätkö? Siellä on Jamal Musiala, siellä on Florian Wirtz, bro, ne pelas amazing football. Sitten sulla on Serge Gnabry loukkaantu, Leroy Sané ei todellakaan mukana jengissä. Mitä sulla on Nick Woltemade, when you go through a Kimmich, Neuer. Bro, mutta Kimmich on yksi maailman parhaimpia Kimmich on sairas. Kimmich up there. Mä puhun näistä hyvistä pelaajista. Joo. Gündogan sulla ei ole enää. Ei oo. Neuer ei ole mukana. Neuer ei ole mukana. Siellä pelaa ketä sitten tää... Hummels lopetti myös. Hummels lopetti. Sillä että se joukkue on... Schlotterbeck, se on sairas, bro. Se on sitten sairas. On siellä itse asiassa hyviä pelaajia. Kyllä siellä laatu, bro. Kyllä Saksassa on laatu, mutta silleen niin en tiedä miten niillä oli hyvä jengi. Mun mielestä se oli aika kova. Rudiger on siellä. Totta kai. Kyllä siellä on pelaajia. Ei ole siitäkin, mutta samaan aikaan jotenkin, I don't know, bro. I don't buy into it. Malik Thiaw sairas. Suomi-poika, Suomi-poika, joo. Se valitettavasti lähti edustaa Saksaa. Can't blame the guy to be Mä en muista oikeasti ketä kaikki siinä jengissä, mun takia katsoa. Dennis Undav muuten, tää Stuttgartin hyökkää on ollut ihan törkeen kova tällä kaudella. Tällä kaudella se on ollut hyvä. Tehnyt niinku oikeasti paljon maalla. Havertz sulla ole varmasti mukana joukkueessa. Undav, sekin on käynyt pyörähtää Valiliigassa. Se pelasi Brightonissa. Kevin Schade on ollut hyvä Brentfordissa, bro. Se on ollut oikeasti yllättävän hyvä. Se on tehnyt hyvät tehot. Lennart Karlt. Voisiko tää olla sen niinku... his season. Tiedätkö, vaikka totta kai me ollaan nähty Champerissa, se on välättänyt siellä sun täällä. Että kyllä Saksallakin on, tiedätkö. Siellä on tää Angelo Stiller, josta on Real Madrid ja Barcelona ja koko maailman perässä. Tää keskikenttäpelaaja. Top pelaaja. Sellainen kutospaikan, tiedätkö, semmoinen ihan superhyvä pelaaja, tiedätkö. Niin kyllä Saksalla oikeasti on laatu. Mä odotan innon. Saa nähdä, miten Nagelsmann, mä en tiedä, miten sä saat tosta joukkueesta kiinni. Deutschland, mä odotetaan, tiedätkö. Mutta sieltä on tippunut niin paljon kovia tekijöitä, tiedätkö. Siellä on. Viimeksi oli Müllerkin vielä mukana. Joo. Gündogan, Müller, nää on pudonnut pois, Neuer on pudonnut pois, tiedätkö. Mut mites Espanja? Mä veikkaan, että... Espanja menossa vitsikauas. Mä veikkaan, että Espanja oikeesti menee todella pitkä. Espanja might go all the way. I'm telling you right now on camera, bro. Espanja might go all the way. Mä veikkaan, Espanja tulee oikeesti... Siinä on balanssi jengissä. Siinä on tosi paljon. Ja kun niillä Espanjalla jotenkin, mun mielestä kun katsoo tuota joukkuetta, ja sä katsot vaikka hyökkäyspäätyy. Tässä kohtaa monet, jotka ei seuraa La Ligaa, nimi Mikel Oyarzabal ei välttämättä sano hirveästi. Sairas. Who is that guy? Sairas pelaaja. My guy... Sen tilastot, oliko se finaaleissa, on pelannut uransa aikana, jos mä en nyt ihan väärin muista, oliko se 8 finaaleissa on tehty yli joku 7 maalia tai jotain. Tiedätkö, sekin on vielä 28 vuotta, senkin luulee, että se on 35. Se on 28 years old. Ja toi ei tulee olemaan avauksessa. Joo. Se tulee olemaan niinku, se on se main guy, tiedätkö, siellä kärjessä. Morata on mennessä mukaan kyllä. Mä veikkaan. Mä veikkaan Morata menossa mukaan. Meinaat sä? Morata otetaan ollis. Siis mä haluan tietää, että Morata, se agentti ja tää se niinku PR-team. Sen tiimi on sairas, bro. Siis bro, siis oikeesti meidän pitäis hommaa tää Moratan agency meillekin. Bro, we would go flying. Maltas on the biggest stages already. Me ollaan nyt Jenkeissä yhtäkkiä. Joo. Ei siis toi miten Morata viedään joka kerta se pystyy skämmään itsensä mukaan. Nico Williams vai? Joo. Toi on kyssäri. Toi on yksi isoimpia kyssäreitä tällä kaudella, koska EM-kisassa muistetaan, se oli ehkä koko turnauksen paras pelaaja. Siis up there with Lamine Yamal. Finaalis maali, tiedätkö, ne oli niinku, ja sä katot nyt, nyt se on alkanut taas viimeiset pelit, alkanut vähän nostaa tasoa, ehkä vähän hieman, sillä on ollut loukkaantumisia ja näitä, mutta bro, toi tää kausi. Kyllä se oli aika kyssäri. Vitsi hieno ulkosyrjän maalin. Bro, se myy sen loppu-urasi. Se loppukausi se myy siihen maalle. Sitä ei enää kuulunut. Tai silleen niin pelillisestikään siitä ei kuulunut. Koska viime kaudella sillä ei ollut väli kummasta laidasta. Siellä on Lamin, siellä on Nico. Tiedätkö kuka tulee olla Espanjan yllätysveto? Victor Munoz.
Sairas. Se otettiin mukaan nyt viimeisen 2 peliä. Se teki maalin, hei. Ihan sika hyvä. Ei, tosi hyvä. Mä haluan, että otetaan tollaisia äijiä. Lääkin mun jos on loukkaantunut. Niin mä en tiedä. Vähän harmittaa, tiiätsä. Toivottavasti se tulee olemaan. Koska mä veikkaan, että jos mun jos on oikeasti pelikunnos, mä veikkaan, että se otetaan squadiin mukaan. Se ei tule missään nimessä avauksessa, mutta se tulee, you need last 10 minutes, vähän energiaa, vähän sähköyyttä. You throw in mun. Mutta tuo keskikenttä on yhti all time, bro. Bro, siellä on mitään. Rodri, Fabian Ruiz, Bedri. Up there with me. One of the best midfields. Heitä tohon vielä Dani Olmokin. Joo, Dani Olmo vielä Espanjan paidassa pelaa tosi hyvin. Se muistetaan EM-kisoissa rehellisesti sanottuna. Mä sanoisin, että se oli ehkä jopa Espanjan paras pelaaja, Dani Olmo. Ei, mä sanoin Lamine Yamal oli Espanjan paras pelaaja. Okei, maybe, siis voidaan sanoa, mutta sanotaan näin, että mun mielestä Dani Olmo oli yksi parhaimpia. One of the best, silleen niinku, ja jos katsoo viime El Clasicoakin, mitä se pelasi, niin Olmo on vähän semmoinen pelaaja, sekin ailahteleva välillä. Se on todella ailahteleva. Mutta Espanjan paidassa on ollut paidassa, se pelasi Saksassa vielä, niin kuin se Leipzigissä, se tuli aina Espanjassa, se oli niin erilainen pelaaja. Se profiili oli ihan eri kuin nämä muut espanjalaiset. Se tuo aina jotain uutta sinne. I like that. Puolustus, sulla on Dane Huijsen, sulla on... Jotenkin, mä oon melkein sitä mieltä, että toi kaveri pitäisi jättää kokonaan pois. Se on ollut niin heikko tällä kaudella. Se on ollut niin heikko tällä kaudella. Mun mielestä jotenkin, mun melkein tuntuu, että Real skämmätti. Sekin tulee olla ulkona kisasta. Ketä pelasi sille? Se ei päässyt Espanjan preliminary squadiin. Okei. Ketä pelasi sen paikalla? Kukureja pelaa täällä ihan vaan pommi varmasti. Ootas nyt, kuka siellä on? Mingueza. Okei, comeback. Mä veikkaan, siis sehän on ollut pitkään Espanjan maajoukkueessa mukana. Spain squad, katsotaan ketä kaikkea. Mingueza todennäköisesti tulee olemaan siellä, ja katsotaan tästä Transfer Marketista näkyy suoraan näitä paikkoja. Eli Joan Garcia, David Raya, Remiro, Pau Cubarsí, Dean Huijsen, Mosquera. Tuolta, pelaako se Espanja MJs? Kuka? Christian Mosquera. Joo, Mosquera, totta kai, joo, Spanish. Siis sehän on, eikö se ole kolumbialainen mun mielestä? Ei, Spanish. Okay, mun mielestä se oli Spanish. Ainakin ne osti sieltä samasta. Joo. Ne osti sieltä, mistä se oli? Valensiasta. Joo, mä jotenkin itse muistin, että se olisi ollut kolumbialainen. No, maybe my bad. Mutta Cucurella, Laporte, voikohan se? Grimaldo. Tuolla tuollaisia niinku superhyökkääviä, tuollaisia niinku... Pedro Porro, tiedätkö? Marcos Llorente, Broidi, me unohdettiin koko ajan. Ai. Se on pelaaja. Sieltä me löydettiin. Toi on hyvä pelaaja. Se pelasi jopa hyvin nämä Arsenal-pelit. Mun mielestä se oli hyvä pelaaja. Se pelasi siellä, mut bro, toi keskikenttä, Rodri, Pedri, Fornals, Lopez, Olmo, Zubimendi. Aika stacked. Se on aika hyvä. Aika stacked, to be honest. Very good. Aika stacked. Niin Gavi pääseekään sen mukaan tänä vuonna? Mä en tiedä yhtään. Mä en tiedä. Se on alkanut nyt taas pelaa. Joo, ja se loukkautui sen alla, bro. Tiedätkö, kenet mä haluan nähdä tuossa joukkueessa? Borja Iglesias. Celta Vigo kärki. Panda. They call him Panda. Okay. My guy call him Panda. Mut ihan huikea. Siis niin hieno ihminen muutenkin, niinku silleen personality wise. Mun mielestä yksi hienompi ihmisiä, mitä löytyy futiksesta. Super siisti. Toi on joku artistinimikin, bro. Borja Iglesias. Siis se tulee sisään. Se kuulostaa ihan stara. Ja se pelaa hyvin. Pelaa hyviä, siis kaikki tämä, mitä mä oon kuullut, jengi, jotka tuntee sen. Aina puhuu vaan hyvää. Ne puhuu niin paljon hyvää. Mä näin jonkun parisen haastattelukin, siis vaikuttaa se all vibes, että se niin good vibes koko ajan. Bro, tollasia we need more. Mikel Merinokin on menossa kyllä kisoja. Mä veikkaan, että tulee menee. Niin varmasti. Tulee menee, bro. Se tulee sieltä kulmasta ja laittaa sulle yksi maali, tiiätsä. Et Espanjan tosi vahva. Espanjan tosi mielenkiintoinen joukko, tiiätsä. Se saa nähdä, että miten ne tulee peluttaa, ja onko Nico Williams siellä messissä. Jeremy Pino on kanssa ollut vähän semmonen, se meni Palaceen, se on vähän ehkä ollut pettymys mun mielestä. Tiedätkö? Kuka? Jeremy Pino. Joo, Pino, joo. Se on ollut vähän ehkä, sillä iskettiin numero 10 selkää. Hyökkäyksen puolelta tonne niinku 10 paikkaa. Sillä on ollut välähdyksiä. Me ollaan nähty. We've seen glimpses. We haven't seen anything that sticks though. Ei ollenkaan. Et saa nähdä, niinku, että mitä kaikkea sieltä tulee. Et tosi Espanja on, ja siis mä jotenkin haluaisin nähdä Iskon, mutta mun on vaikea kuvitella, että Isko enää otetaan. Ei tässä vaiheessa varmaan. Koska viimeksi, kun se ennen tätä sen pahaa loukkaantumista, sehän alkoi olemaan nyt taas. Se alkoi olemaan, joo. Back in the squad, ja se alkoi olemaan se main guy, tiedätkö, ja näin, että en tiedä. Ketä muita tuolla sitten? Hollanti on myös semmoinen... Hollanti on aina sleeperimaa. Se on aina semmoinen, joka tulee sieltä yllättää kaikki. Kukaan ei odota oikein niiltä mitään. Belgia on, vaikka niiden Golden Generation vähän niin kuin meni, mutta niillä oli vahvat karsinnat alla. Pelit, ja sitten Etelä-Amerikka. Mennään sinne hetkeksi. Argentiina tulee menee pitkälle, mä sanon myös. Vaikkakin... Argentiina on menossa maybe all the way mulle. Vaikkakin Lionel Messi... Se on mulla top 4 maa, mutta jatka vaan, sorry. Vaikka Lionel Messi voitti, ja vaikka niillä olisi ehkä sama nälkä,
Mutta mä veikkaan, että tuon kuitenkin sen verran paljon uusia naamoja. Nico Paz, tiedätkö? Siellä on tällaisia nälkäisiä kavereita, jotka tuodaan mukaan nyt. Ne haluu taistella tästä. They're gonna go all the way. Mulla on myös Julian Alvarez, joo se voitti sen, mutta nyt tää Alvarez ei ole enää sama kuin 4 vuotta sitten oleva Alvarez. Alvarez oli kipeä tuolla kärjessä. Se oli ihan kipeä silloin. Se oli kans niinku Enzo Fernandezin lisäksi, että tuli niinku... se on totta, mutta mä sanon, että tää Alvarez that we have today is way more even established, better. way more established. Even better, se on established nyt, niinku way more. Just näin. Niin se on aika niinku... Ja siis Senesi, tuleeko näkemään? Senesi vanha mies, bro, mutta kyllä se jaksaa painaa tuolla. Kyllä mä uskon, että Senesi siellä ei olisi... se nyt niin vanha, mitä, 28, 29? Eikö Senesi vähän vanhempi? He's not that old, I think... Mun mielestä se on vähän vanhempi. Senesi, katsotaan. Mutta sekin on niinku top player. Se on hyvä pelaaja. Se on over 29. 29, no niin, around 30s. Mutta siis, niin, Senesi on siellä oli Sandro Martinez, siellä on Cristian Romero, siellä on... Romero on mun mielestä... Bro, Cristian Romero on sairas pelaaja, mutta se on tyhmä pelaaja. Nimenomaan, toi on just juttu. Se on vitsi taitava, mutta se on tosi tyhmä pelaaja. Quality wise, he has the quality, mutta sen pää ei vaan ole messissä. Sen pää pettää se aina jossain kohtaa, tiedätkö? Siitä tulee näitä niinku on-off hetkiä, tiedätkö? Joo, Garnacho ei varmaan päässytkään kisoihin. Jos tää ei oteta mennessä, aio kattoo peliä. Ottakaa toi peruna pois koko lajista oikeesti. Häpäsy, disgrace. Sitten otti tää kenenkaan Vinillä oli se draama, mä en muista, mä haluan sanoa. Pestriani. Pestriani, toiko tollanen? Prestiani, eikö se ole Prestiani. No otti toi äijä Messiin. Mut se sai pelikiellon. Et sä niin, nyt se sai myös Fifalta. Fifalta pelikiellon, niin se ei voi pelaa MM. Joo, se saa pelaa kaksi, eikö se ole 2 peliä? Ei, kun se sai jonkun 5-6 ottelun pelikiellon, sille että se ei, he cannot play, he cannot participate at all. Että se niinku skipattiin kokonaan ton takia. Okay, even better to be honest. Silleen, mut jo Argentiina... Tuono Messis varmasti. Kyllä mä veikkaan, sä palaat Reaalipaidassa, kyllä sä oot menossa mukaan, bro. Siis silleen, jos sä katot sen viimeiset puoli vuotta, niinku, alku oli vahva Realissa, se oli Xavi Alonso. Se oli Xavi Alonson projektimiehi, se oli niinku se oikea laita prässättiin ja tälleen, se oli Alonson projektissa yksi nimiä, mutta kyllä mä niin näen, että Mastan Tuono on saanut niin vähän vastuuta ja pelannut oikeastaan aika heikosti, to be honest, viime aikoina. Itseluottamusta, loukkaantumisia, kaikkea tällaista, mutta keskikenttä Rodrigo de Paul löytyy varmaan sieltä. Enzo Fernandez varmasti tulee olemaan se on se kapelimestari sieltä, tiedätkö? Ja Giovanni Lo Celso jopa mä veikkaan, että saatetaan ottaa tuolla joukkoon. McAllister tulee olemaan messissä siellä. Lo Celso? After all these years. Bro, siis se on Betiksellä. Mä tiedän, se pelaa Betiksellä. Siis aina kun se tulee kentälle Betiksellä, se ei ollut avauksessa tällä tavalla, Fornals vei sen poikan. Mutta mun mielestä aina kun Lo Celso tuodaan sinne, niin he brings something. Jotain spice. Se tuo jotain ekstraa sinne. Mun mielestä Lo Celso on sellainen pelaaja, että se ei ole ikinä ollut se the guy, jonka sä haluat ostaa sun joukkueeseen. Mutta jos sulla on Giovanni Lo Celson kaltainen pelaaja, mun mielestä se on he's a quality player. Se on semmoinen äijä, joka voi tulla heittää vaparista sulle maalin. Se tekee yhden käännöksen, se ottaa 2 pakkia mukaan. Tiedätkö, se on sellainen pelaaja, he's the difference maker. He could be that guy. En tiedä, tuleeko pääsee majuun, mutta let's see. Ei voida tietää, bro. Ja sitten Brasilia me käytiin jo läpi, ja Uruguay on kanssa toinen semmoinen aika mielenkiintoinen niinku kyssäri. Peruna jengi, bro. No ei mennä minnekään. Mä sanon sulle nyt jo valmiiksi, bro. I give free press, bro. Uruguay, älkää odottako mitään niiltä, bro. Mä katsoin se Englanti, bro. I was so diabolical, bro. Joo. Mut siellä tulee. Siellä on Valverde, siellä on, ketä siellä on? Siellä Darwin Núñez. You never know, tiedätkö? Siellä on pari äijä, bro. Se oli niin huono jengi. Siellä pelasi yksi Manu-pelaaja, koska se pääsi majuun. Joo. Se nimi oli Facundo Pellistri. Joo. Ja bro, tää äijä oli viimeisen asteen Manu pohjapelaaja. Tiedät, silleen niinku penkki, niinku all the fucking way, tiedät, se penkki. Mites our guy Ugarte? Ai niin, Manu Ugarte, Mut tiedätkö mitä, Uruguayn paidas on sairas. Se on sairas pelaaja. Se on sairas. Se nollas Messin pari kertaa. Se on tosi hyvä, siis tollasissa niinku sääkyydessä, tollasissa jutuissa mä annan sille. Sitten siellä pelaa toinen peruna, tää Barsan, mikä se, joka on lähes nyt pois jengistä? Araujo. Siellä pelaa toi äijä. Joo, toi on aika... Silleen, että I don't know, bro. Jotenkin ei vakuuta mua. Samalla tavalla kuin esimerkiksi... Mut siellä pelaa kans toi Oviedon toi Viñas, joka on tehnyt aika paljon byyrejä tällä kaudella Oviedolle. Se on ollut oikeasti ihan niinku decent. Se on mitä... Oliko se 11 maali? Monta maalia sillä oli tällä kaudella? Jos oot pohjajengissä 11 maalia, tässä good numbers. Ootas nyt mä vielä tuplavarmasti, että mä puhun niinku ohi suun. Mutta tää oli mun mielestä ihan decent pelaaja kans, kyllä siellä on niinku, Uruguay on kuitenkin, bro, se on niinku näitä, tiedätkö, ensimmäisiä jalkapallomaita. Niin on. Tiedätkö, että Uruguaylla aina, ei tarvitse olla mitään kovia nimiä, mutta Uruguay tulee aina olemaan niinku silleen Bro, I'm telling you right now, they ain't going nowhere. Totta kai ne voi päästä lohosta, mä en tiedä ketä, mä en muista taas tarkalleen, kun on niin monta lohkaa, että ketä niiden lohossa on.
I don't know. Oota, se on tehnyt 1, 2, 3, 4. Siellä pelaakaan Portugal olisiko ollut 10 maalia tällä kaudella. Et ihan ok. Ihan decent. Ihan decent. Darwin Núñez, toki joka on sellainen äijä niinku, I don't know man, what to think about that guy. Sille, että se oli yksi iso meemi Liverpoolissa. Ei ollut niin huono, mitä jengi sanoi, että se oli mun mielestä. Kuka? Darwin Núñez oikeesti. Se teki a lot of commotion, bro. Se teki paljon hämminkiä kentällä. Musta tuntuu Salah nautti tosi paljon. Että siellä oli hyökkääjä, joka vaan riehusi. Vaikka se missasi tosi paljon paikkaa, silleen no doubt. Sitten Bentancur tulee olla jengissä mukana varmasti myöskin. Bentancur ehdottomasti tulee messissä. En tiedä. Kyllä mä veikkaan jotenkin, toikin jengi voi olla semmoinen, joka ehkä yllättää, että se jollain tasolla. Never know, bro. Niin, hopefully ne yllättää. Mä toivon, että ne... Mutta joukkoja, miltä mä odotan ja toivon. Ja mä haluan kuulla sitten, kun me saadaan meidän seuraavan vierastainen mukaan myös vähän lisää. Mutta Ecuador, bro. Me ollaan puhuttu tästä niinku pitkän aikaa. Tota jengi mä odotan. Niinku Ecuadoria mä odotan todella paljon. Mulla on korkeat odotukset Ecuadoria kohtaan. Että saa nähdä, miten niinku siellä on kuitenkin Caicedo, Pacho, Enner Valencia, tiedätkö, siellä on Hincapi. They have a team actually. They have a really good team, bro. Enner Valencia kärjessä konkari, tuosta johtajuutta sinne. Joo, se on vanha Valencia, mutta silleen niinku Kendry Páez tulee vaihdosta sisään, tiedätkö, tai who knows ehkä avauksessa niinku, ei oikeesti, ei siis bro, I'm telling you right now, toi jengi, musta tuntuu tosi moni odottaa myös jotain. Ecuador on semmoinen jengi niinku... Mä laittaisin Ecuador, Turkki, Marokko, tällaiseen niinku... Musta hevonen kasti. Sellainen... Eiks niin? Joo, no periaatteessa Marokko enää oikein voi olla musta hevonen. Ei ne ole enää tässä vaiheessa. Kun se pelasi top 4, mutta just sellainen tier 2 sellainen jengi. Japani tohon. Japani, mä oon just sanomassa. Japani ehdottomasti menee, bro. Melkein joka ikinä pelaa Euroopassa. Joo. Japani niillä on ihan sairas, bro. Kato, siellä on Tanaka, siellä on... Daichi Kamada, siellä on Mitoma, siellä on Kubo. Joo. Ei, kyllä Japani Ueda, vitsi, niillä on hyvä jengi. Japanilla on tosi hyvä jengi, ja sitten mitä muita tällaisia. Meksikokin on vähän semmoinen, että you never know what you get out of joku ei päässyt mukaan Meksikoon. Vitsi, joku pelaa, mä muistan. Lozano? Mä en ole ihan varma, joku ei päässyt mun mielestä. Tai joku tällainen juttu, mutta joo, Meksikokin on sellainen maa. Meksikokin. 48 maata ja Suomi ei pääse mukaan. Milloinkohan toki Euroopan karsinat on vähän sellaisia. Euroopan karsinat tavallaan siellä on kaksipuolinen. Se voi olla paha. Jos sä oot pienempi maa, se on paljon heikompi. Joo. Mutta sitten samaan aikaan Euroopankin tääkin karsinat, mua vähän kyseenalaistaa tää, koska sitten samaan aikaan, jos sä katsot, miten jengi, tiedätkö, Euroopassa, joo, sulla voi tulla San Marino, Gibraltaria, tällaisia. Mutta sitten sulla voi tulla Ranskaa, Mutta sulla tulee Ranska, Saksa, Espanja myös, tiedätkö, silleen samaan aikaan. Noi tulee hakkaa sua läpsiä edestä takaa ja sivusta, tiedätkö. Ei sulla mitään mahdollisia. Niin sit se on vähän vaikea. Jopa semmoinen puolikuntainen Hollantikin, bro, se näytti Suomea vastaan niin ylivoimaiselta, ettei mitään järkeä. Ja bro, muutenkin mietti, kun fyysistä eurooppalainen fudissa. Bro, kato kun Tsekki, Slovenia, Slovakia, me pelaan niitäkään fudissa. Bro, no kaikki ota 2-metrisiä äijä. Joo. No kaikki niinku physically niin well-reformed players, tiedätkö. Ne on physical teams. Se on paljon vaikea. Suomikin foodis on aika physical tietyllä tavalla. Mutta silti bro, joku Tsekki bro, kaikki jotain 170-180 senttisiä äijitä. It's hard. Ja saa nähdä koko toi Amerikan niinku ilmapiiri, toi poliittinen tilanne ja kaikki toi, tiedätkö, niinku toi fanit ja niin, halftime show. Voiko tää olla eka matsi, mikä keskeytetään? Ekat MM-kisat, jotka... Who knows? Oikeasti, koska mä veikkaan, että tuolla tulee tapahtua. Totta kai Jenkeissä, kun puhutaan, turvatoimenpiteet vedetään ihan äärimmilleen, ihan niinku next levelille. Mä en yhtään epäile sitä. Tiedätkö, että siellä tulee olemaan FBI-agentit ja kaikki mahdolliset, tiedätkö, niinku... Tehdään sarja. Joo, ei siis tosta. Ja jotain jännää tulee tapahtua. Joku salamurha-yritys tai nobody knows, tiedätkö, jotain häröä tulee tapahtua. Ihan 100%. I'm telling you, tiedätkö, että jotain erikoistua tulee tapahtua. Että saa nähdä, miten toi kaikki. Mutta joka tapauksessa MM-kisat, regardless. Jenkit tai ei, mutta on MM-kisat. Me kaikki jalkapalloa rakastavat. Monet ihmiset odottaa innolla, kaikki odottaa innolla. Että katsotaan, 48 maan. Mitä mieltä sä oot tosta? Oikein vähän semmoinen... Toi on sellainen, että mä en tiedä, katsotaan. Mun mielestä se on aina kiva kokeilla jotain uutta, koska mä en halua olla rigid tälle, koska ihmisiä aina ärsyttää change, mutta mä pelkään... Ihmiset on muutoksen vasta. Vesittääkö paljon matseja? Kun monta katsomassa Tsekki, Uzbekistan tai joku tollainen matsi. Niin. Tiedätkö, niin kuin moni oikeasti turn up to that match. Joo. Vesittääkö sitä, mutta samaan aikaan me saadaan nähdä paljon enemmän pelaajia. Me saadaan näitä hienoja, tiedätkö, tyyli joku Cap Verde, Curaçao, tiedätkö, Jordania, tiedätkö, siellä on oikeasti jopa laatupelaajia tuollaisilla joukkoista. Ja mä lupaan, että just noista joukkoista sieltä tulee 2-3 pelaajat, kun me ollaan siellä kaikki wow, who's that guy? Iraki, Zidane, Iqbal. Watch for my man. Uzbekistanissakin on Husanov, tiedätkö? Joo, siellä on nimenomaan. Siellä on tuollaisia, jokaisesta maasta löytyy semmoinen superstara, tiedätkö, tuollaisia niinku niitten maitten. Niin sit kun se menet tolleen world stageen, ja koska tää on nimenomaan tavallaan mun mielestä se tasoittaa siitä, tekee hieno just tästä niinku maajoukkuefudiksesta,
koska näin ei pelaa joka päivä keskenään, niin riittää, että joku joukkue, joku laatupelaaja vaan nostaa tasoa yhtäkkiä, se vie se joukkue super pitkälle. 100%. Koska tää on niinku just sellaista futista, että niinku yhtäkkiä yksittäinen pelaaja, se vaan tekee ihmeitä taikoja, niin boom, you're all the way. Watch for this team, Senegal. Senegal on vaara. Bro, mä sanon, kattokaa Senegal. Nää on vihaisia. Ne on menossa all the way, Nää on vihaisia, bro. Jos ne pääsee niinku Lohoista, musta olisi tosi makea, että ne pääsee siis top 8. Mä haluan nähdä, tuleekohan Senegal kentälle niitten pokaalin. Ois vitsin makea. Ois ihan hullu muuta, totta. Ja mitenköhän tääkin on yksi asia, mitä mä en tiedä, niinku, musta tuntuu, ei ole enää viime aikoina hirveästi reports kuullut sen jälkeen, kun ne laittoi sen sinne niitten sotilastukikohtaan se pokaali. Veli sen jälkeen Afrikan tää CAF, ne on ollut aika hiljaa. Ei ne voinut hakea sitä sieltä. Ei ole enää. Julisti Marokon voittajaksi, mutta sen jälkeen ne on ollut vähän. Ne on ollut vähän hiljaa. Mä en tiedä, tekeekö ne sille uuden pokaalin sitten todennäköisesti varmaan. Että silleen ne jakaa sen. Koot musta tuntuu down the history books, the winner is Morocco and Senegal. Kelaa sut kysytään kokees. Kumpi voitti kisa? Bro, on technicalities voit saada miinuspisteet. Crazy, when you really deep it. Tiedätkö? So you could be right. Sä vastaat molemmat. So you could be right. How do you argue that? Sille, crazy. Mä haluan tietää, mitenköhän toi tulee niinku oikeasti in reality, onko ihmiset, koska loppujen lopulta people have the power. Ihan sama, mitä ihmiset sanoo, että we know the winner, basically, ihan samalla tavalla kuin jengi valitsee vaikka omat politiikat. Tai the power is with the people. Joo. And what they decide is the reality, basically. So as long as I'm concerned, Senegal is the winner, bro. Ei siis 100%. Mun mielestä Senegal on niinku ihmisten voittaa, ja sitten kaikki toi, niin kuin me käytiin jo aikaisemmin läpi, että tämä koko skenaario, että se ei jättänyt Marokkoa hirveän hyvää valoa, sanotaanko näin. Ei missään nimessä. Mun mielestä ennen 22 kisoja Marokko oli kaikkien suosikki. Oli. Nyt mä veikkaan, kun mennään tuohon kisoihin, Marokko saa aika paljon heittiä. Mä veikkaan, ne tulee silleen pikku huppu päästä. Joo, ne tulee silleen vähän ehkä nolostuneena jopa, mä sanoisin. Mutta silti mä veikkaan, että Marokko tulee olemaan vahva. Mä veikkaan. Niillä on niin laatu, bro. Siellä on vitskovi pelaajat. Siellä on hyvä jengi, hyvä valmentaja. Ne on pelannut pitkään tää sama porukka. It's gonna be good. It's gonna go even better. Et saa nähdä. Mutta olisikohan meidän pikkuhiljaa aika laittaa tää jakso pakettiin. Joo, me ollaan tässä hetken aikaa rupateltu. Se on ollut ihan sikakivaa taas olla taas mikkien äärellä. Tästä on ollut pikku hetkiä. Meillä on, siis tässä on ollut tietysti sama aika, kun me puhuttiin. Mulla on koko ajan ollut silleen, että siis tää aihe, toi juttu, tää, tietysti, että mä silleen get excited ja haluan puhua tosta ja tästä. Mä sanoin, okei, mennään nyt. Me säästetään. Mä en viittinyt laittaa esimerkiksi sulle paljon juttuja, että someskin. Mä haluan mikiltä, että mä haluan puhua nämä asiat mikiltä. Joo. Ja mä olisin halunnut just puhua tästä Valioliiga, Laliga jutusta, mutta jätetään sekin. Se voi tulla toisen keskustelun aiheena, jonkun muun jakson vieraan aiheen. Koska mun mielestä sekin on semmoinen niinku mielenkiintoinen puheenaihe. Mä haluan vaan sanoa ihan lyhyesti vaan, mutta mun mielestä Valioliigan joukkueet rahaan nähden aika perunaliiga. Ei varsinkin niinku tää kausi. Rahaan nähden nimenomaan. Ja siis joku sanoo, että Palace on Conference-liigan finaalissa ja ne on Eurooppa-liigan finaalissa, Villa ja näin poispäin. Joo, totta, mutta totta kai, jos sulla on tollainen määrä rahaa, antakaa jollekin Rayo Vallecanolle 300 miljoonan budjetti. Kattokaa, mitä ne tekee. Tiedätkö, mitä meinaa? Antakaa, tiedätkö, noille joukkoille tollaisia määriä rahoja, niin totta kai. Niin siihen nähdään mun Premier on vähän pettymystä. Totta kai, they are the best league in the world, no doubt. Mä kuulen sua sitä pinnaa tuossa, mutta esimerkiksi joku Elliot Anderson ostetaan Rayo Vallecanossa, se tulee maksaa 20 miljoonaa, mutta se ostetaan liigan sisällä, se on 100 milliä pelaa. Niin periaatteessa rahakin niin, on. Ne on inflated. Ne on inflated. Se on player-hinnat on niin paljon inflated, kun jos suuri Manu tulee hakea, City tulee hakea, se on paljon kalliimpi se pelaaja. Versus kun se menee, Manu olisi myynyt vaikka Antonin Chelsealle, se olisi ollut 50-60 miljoonaa. Joo. Ne myy sen Real Betisiin, koska Garnacho ne myy mitään, 45 miljoonaa, tiedätkö, 40 miljoonaa ton ajan. Joo. Niin me, tiedätkö, of course. Sama aikaa, I agree, rahan nähden, yes, way, niin tietyllä tavalla alisuoriutunut. Joo. 100 pinnaa. Mutta toi jätetään toiseen kertaan ihan vaan tämmönen pikku scratch on the surface. Tää haava avataan kunnolla. Ja nyt seuraava jakso sit kun me otetaan, niin me mennään ihan niinku kansainväliseen futikseen all the way. Et me mennään sit niinku, se alkaa olla enemmän tätä MM-aiheista jalkapalloa ja meillä on kausi nyt ihan lopussa. Niin sit varmaan wrap up kaudet ja sit jalat ja kädet edellä World Cup. Tässä on niinku Valioliigamestaruus vielä on the line, tässä on Champeri on the line. Tässä on vielä vähän jännitettävää vielä kauden loppuun, Eurooppa-liiga, Conference-liiga. Tässä on mielenkiintoisia juttuja, tiedätkö, vielä kun me kuvataan tää ja Coca-Cola fanzone, hei, jos jengi tulee tänne stadiin katsoa MM-kisoja, niin pyörähtäkää tuolla. Tulkaa käymään, kulmalippu is gonna be up there. Mekin ollaan siellä pyörimässä, niin tulkaa käymään. Yes sir. Kiitos. Kiitos. Bye.